Moikka moi! Moi munkin puolesta ja lämpimästi tervetuloa tämän illan webinaariin, jonka aiheena on yksi meidän aivan lemppariteema, eli itsemyötätunto. Kyllä, ja toivottavasti odotat innolla, ainakin me odotetaan innolla, että päästään jakamaan, koska nämä on semmoisia työkaluja, jotka on ainakin omaan meidän molempiin elämään vaikuttanut tosi paljon, ja myös tosi monet meidän asiakkaat on kokenut tämän itsemyötätunnon ihan todella merkitykselliseksi ja tärkeäksi työkaluksi ja näkökulmaksi. Todella, ja tulee heti jotenkin tälle mieleen, että kun välillä toimittajat tai jotkut asiakkaatkin, vaikka kysyvät, että no, jos sä yhden työkalun mainitset, niin mikä se on, niin kyllä aika usein mä sanon, että nimenomaan itsemyötätunto on sellainen, mikä just on ollut itselle tosi tosi konkreettinen ja merkityksellinen apu tällä polulla. En tiedä, mahdettaisiko pitää tällä webinaaria tänään ilman itsemyötätunnon harjoittamista. Mutta sitten myös tutkitusti, niin sillä on niin kun valtavasti positiivisia vaikutuksia. Ja se on yksi niistä, mitä haluaisin levittää eteenpäin. Joten kiitos, että olet tullut kuuntelemaan tästä aiheesta. Kiitoksia. Ja hei, voitaisiin heti alkuun sanoa, että kannattaa laittaa sieltä chattia päälle. Ja jos tulee mitään kysymyksiä tai ajatuksia, niin sinne saa ehdottomasti jakaa. Ja olisikin kiva, jos laitatte sinne vaikka jotain, että keitä siellä on kuulolla, mistä olet tullut tänään kuuntelemaan, niin nähdään vähän, että ketä on paikalla. Kyllä, ja saadaan samalla vielä testattua, että tekniikka varmasti pelaa, mutta ihana, että olette tosiaan tullut tänään kuulolle ja päästään tässä hiljalleen nyt sitten käyntiin. Ja tosiaan lyhyesti voidaan tässä alussa esittäytyä, kerrotaan tuossa myöhemmin vielä vähän lisää, mutta mun nimi on Netta Lehtonen. Mä oon Pauliina Piippo. Ja me ollaan Joylan perustajat ja Joyla tarjoaa tutkittua tietoa ja työkaluja kukoistavaan ja hyvään elämään. Eli positiiviseen psykologiaan liittyy kaikki, mitä me tehdään, ja tämä itsemyötätunto on yksi niistä aiheista. Ja jes, hei, nyt siellä alkaa tulla. Moikka moi, siellä oli Oulusta, Espoosta, Tuija on Tukholmasta, tervetuloa. Kurikasta oli joku ja Helsingistä. Lisää Oulusta, Seinäjoelta, ihanaa silleen ympäri Suomen, myöskin ulkomailta. Ja tämähän on näiden webinaarien hyvä puoli, että voi ihan mistä vaan osallistua. Ja tiedoksi myös kaikille se, että tästä saatte tallenteen myös jälkikäteen, eli voi sitten vielä käydä kertaamassa, tai jos vaikka tulee joku hässäkkä ja ei pysty ihan kaikkea näkemään, niin sieltä näkee sitten vielä uusiksi. Ja voi vinkata myös kaverille. Ja tosiaan, jos tulee mitään kysymyksiä mieleen, niin saa laittaa tonne, ja meillä on täällä muutenkin tiimiä paikalla, joka auttaa meitä poimimaan sieltä niitä, ja pyritään siihen, että vastataan mahdollisimman moniin, ja otetaan sitten tässä webinaarin päätteeksi hieman aikaa näille kysymyksille myös. Kyllä, sieltä pakko nostaa vielä Jenni Tampereelta, moro! Itse olen myös Tampereelta, kun tosiaan ihanaa, että sieltäkin suunnalta on porukkaa mukana. Hyvä. Kyllä meitä on nyt täällä selkeästi vähän sieltä sun täältä. Tämä on, niin kuin sanoit, niin kyllä niin kuin tämän webinaarin paras tai ihan parhaita puolia. Kyllä. Ja sitten siellä on ihana Maarit, meidän tämänhetkinen opiskelija myöskin mukana. Ihan mahtavaa. Aina ihana, kun tulee meidän opiskelijoita myös tänne paikan päälle kuulemaan. Joo, tulee kyllä aina hyvät positiiviset vibat, kun sieltä kuuntelette meitä. Ja toki niin kuin kaikki, kiitos vielä siitä, että vietät tämän hetken meidän kanssa. Ja olet ottanut tämän hetken myös itsellesi. Just kannattaa näin. Kiittää itseä siitä. Se on itsemyötätunnon teko, kun tulee kuuntelemaan webinaaria itsemyötätunnasta. Ehdottomasti. Hei, mutta mä haluaisin heti tähän alkuun vähän vielä lisää aktivoida teitä. Niin me saadaan täältä, kuulkaa, ääntä ja jopa kuvaa, jos sulta löytyy webbikamera sieltä, niin esille. Niin me tarvittaisiin yksi vapaaehtoinen auttaja. Niin nyt saa ilmoittautua, että kuka voisi ja uskaltautuisi auttamaan meitä vähän tässä heti webinaarin alkuun. Eli voitte kirjoittaa sinne chattiin tai vaikka nostaa sieltä kättä myöskin, niin nähdään, että kuka voisi tulla tähän estraadille meidän avuksi. Löytyykö sieltä joku rohkea? Anne sanoo sieltä, että minä. Kiitos Anne, ensimmäisenä ehdit sanomaan. Nyt sieltä tulee muitakin. Kiitos, että löytyy monia rohkeita, mutta nyt kun Anne ehti ensimmäisenä,
Niin kiitos, kun autat meitä. Sä tuot positiivisia tunteita meille tähän heti webinaarin alkuun. Ja ainoa, mitä me haluttiin nyt, missä me haluttiin apua, on se, että me halutaan lahjoittaa sulle meidän Kohti kukoistavaa elämää -verkkokurssi. Jotenka jos haluat vaikka tuohon chattiin tuollain privaatisti kirjoittaa sun sähköpostin, niin saadaan se siitä meille ja laitetaan sulle sitten lisätietoja. Tai sitten voit lähettää tuonne osoitteeseen info@joyla.com. Ja tämä, kun me päästään heti alkuun tekemään hyvää ja lahjoittamaan jotakin eteenpäin, niin se tuo meille tosiaan positiivisia tunteita. Ja tiesittekö, että kun sä koet positiivisia tunteita, niin se on yksi tämmöinen niin kuin oikein resilienssitekijä tai työkalu. Eli kun sä oot vaikka stressaavassa tilanteessa, niin kuin tässä meitä voisi nyt vähän jännittää, kun ollaan esiintymässä, niin se ihan fyysisesti laskee verenpainetta nopeampaa, kun me saadaan positiivista tunnetta kokea. Ja sen lisäksi auttamisella ja hyvän tekemisellä on ihan lukuisia hyötyjä. Mutta tämä ei kuitenkaan ole se ainoa syy, miksi me pyydettiin tähän alkuun heti vapaaehtoista. Vaan mä haluan, että jokainen teistä ottaa nyt pienen hetken ja mietit sitä, että kun mä pyysin tässä tai kysyin, että kuka olisi vapaaehtoinen auttamaan, laitetaan vähän mikkiä ja mahdollisesti kameraakin päälle, niin mitä sä ajattelit sillä hetkellä? Katsoitko mahdollisesti esimerkiksi jonnekin lattialle, vaikka me ei edes nähdä sua täältä, ja mietit, että älkää nyt vaan mua pyytäkö tai huomatko, tai että mitä noi oikein sekoilee, että ne heti tarvii siellä apua. Mietit sä ehkä, että hei, kerrankin mä voisin olla se, joka nyt tästä tässä tarjoutuu. Tai ehkä sä mietit, että no mä oon aina se, joka auttaa yleensä, että mäpä pysyttelen nyt täällä taustalla. On siis ihan niin kuin tuhansia mahdollisuuksia, että mitä sun mielessä liikkuu just silloin. Mutta mitä se ikinä olikaan, niin pointtina se, että se, mitä sä ajattelet, se, mitä siellä sun mielessä tapahtuu, niin se vaikuttaa siihen, että mitä sä teet, millaisiin mahdollisuuksiin sä tartut ja siihen, että millainen tunne sulla on. Se vaikuttaa tosi, tosi laajasti sun kukoistukseen. Ja nyt kun kysymys on tänään itsemyötätunnosta, niin se, että me harjoitetaan sitä, voi auttaa muun muassa siihen, että kun tosi moni meistä on aika kriittinen itseämme kohtaan, niin ainakin itse tunnistan, että jos joku pyytäisi apua, niin mä saattaisin just tuijotella johonkin jalkoihin ja vähän niin kuin jännittää, että älkää nyt vaan muuta pyytäkö mitään. Ja se on tosi normaali ajatus yksi muiden joukossa. Niin itsemyötätunnolla me voidaan muun muassa treenata sitä, että mitä me tällaisissa tilanteissa, miten me toimitaan, varsinkin sitä. Kyllä, ja miten me tartutaan erilaisiin tilaisuuksiin. Ja ihana, kun jaatte sieltä kommentteja myöskin. Anna sanoi, että apua, että ajattelen, että en ole pessy tukkaa. Joo, just näin, että voi ihanaa, että miltä tulee näyttämään. Sitten täällä Jenni sanoi, että jännitti ja houkutti. Ja Taina sanoi, että ajattelen, että koiranpentu metelee niin, ettei tule sitten häiriöitä. Jes, voi olla tosi tämmöisiä konkreettisia kyllä, ajatuksia. Kyllä. Ja sitten joku just ehti myöhästyä. Et sekin on, et tietysti olisi ehkä ollut valmis heti lähteä ja auttaa. Mutta se on tosi hyvä pysähtyä myös sen äärelle, että miten me toimitaan tällaisissa tilanteissa. Ja sitten tämä itsemyötätunto niin voi auttaa meitä näiden kaikkien erilaisten reaktioiden kanssa. Ja nyt kun me puhutaan positiivisesta psykologiasta ja itsemyötätunnosta, niin just tämä, että kuinka paljon se vaikuttaa ja miten me voidaan kaikkia työstää siellä, mitä meidän mielessä tapahtuu ja miten se vaikuttaa meidän kehoon ja tätä kokonaisuutta liittyen meidän hyvinvointiin ja kukoistukseen, niin se on sellainen asia, mikä sai meidät molemmat kiinnostumaan muun muassa tämä asia niin positiivisesta psykologiasta tai ylipäätään löytämään sen. Että ei mekään tuossa, mitä 7 vuotta sitten, niin on sitä hei enemmänkin, taiko menee kauhean nopeasti. Mutta niin kuin edes oltu kuultu positiivisesta psykologiasta, mutta mietittiin paljon sitä, että hei, miten voitaisiin auttaa ihmisiä ja itseämme voimaan vielä paremmin. Kyllä, ja ehdottomasti tämä itsemyötätunto on yksi sellainen, mikä nousee melkein ihmisen kuin ihmisen kanssa, kun keskustelee näistä teemoista, niin tämä on todella monelle sellainen todella koskettava ja niin kuin samaistuttava teema. Mutta pikkuhiljaa päästään täältä, otetaan vaikka materiaaleja seuraavaksi esille, mutta ihana kun jaatte teidän ajatuksia tuonne chattiin.
myöskin meille kaikille muille. Ihan, että sieltä tuli näitä esimerkkejä myös, että olikohan tuossa viimeisessä, että työpalaverissa olen aina suunnapäänä, joten ajattelin, että nyt en halunnut siksi vapaaehtoiseksi. Tämä on varmasti monet samaistuu myös siihen, että jos on aina se, joka on siellä heti sanomassa tai auttamassa tai kommentoimassa, niin sitten haluaa ehkä niin kuin toimia eri tavalla kuin yleensä. Kyllä. Kiitos, kun jaatte. Tullaan kysymään teiltä vielä muutakin, mihin pääsette sitten jakamaan teidän ajatuksia ja mielipiteitä. Jes, mutta nyt mä sain tänne meidän diat esille. Eli Netta tuossa mainitsikin jo, että me ollaan Joylan perustajia, lyhyesti, että mitä Joyla tekee. Eli positiivisen psykologian koulutus ja asiantuntijayritys. Ja ollaan myös Suomen suosituin positiivisen psykologian kouluttaja. Että nyt ollaan jo reilu 500 henkeä esimerkiksi tällaisessa meidän pidemmässä koulutusohjelmassa jo koulutettu. Ja tähänkin illan webinaariin taisi ilmoittautua noin 3000 ihmistä, eli ollaan todella, pidetään sitä tosi tosi merkityksellisenä, että saadaan viedä näitä aiheita eteenpäin, ja meillä todella on tuhansia tyytyväisiä asiakkaita, ja ollaan saatu jakaa näitä työkaluja ja tätä tietoa jopa 10 000 ihmisille. Ja me ollaan siis tuotu tämmöinen, niin kuin Paulina mainitsi, että meillä on tämmöinen laajempi koulutus, jossa nyt jo yli 500 ihmistä, niin ollaan tuotu tämä laaja-alaisen positiivisen psykologian opiskelumahdollisuus tänne Suomeen. Ja meillä on erilaisia koulutusvaihtoehtoja. Tuossa oli yksi ja sitten kerrottiin jo tästä lyhyestä verkkokurssista, jonka Anne sai lahjaksi. Mutta nyt meillä on myös yksi aivan uusi tuote, josta tullaan sitten tänään kertomaan vielä lisää, kun ollaan puhuttu ensin itsemyötätunnosta. Kyllä, eli uusi tuote ja sitten vähän vielä uusia mahdollisuuksia rahoitukseen myöskin. Mut puhutaan niistä sitten tämän teeman jälkeen. Ja tässä vielä tosiaan lyhyesti meidät, eli molemmat ollaan soveltavan positiivisen psykologian maistereita. University of East Londonissa ollaan opiskeltu. Ja sitten myöskin valmentajia, että pääsette tänään myös ihan hommiin ja tavallaan viemään näitä asioita ja käytäntöjä sinne omaan elämään, koska se on, me koetaan kyllä tosi tärkeäksi myös, että ei vaan se, että meillä on se tieto, että me voidaan lukea vaikka kirjasta, vaikka kuinka paljon asioita, mutta se, että me myös oikeasti viedään niitä asioita käytäntöön, koska sillä on sitten oikea vaikutus sinne meidän elämään. Ja siksi aktivoidaan myös teitä tämän webinaarin aikana. No tässä vielä sitten, mitä tänään on luvassa. Eli me tullaan puhumaan siitä, että mitä se itsemyötätunto on ja myöskin siitä, mitä se ei ole. Ja siitä löytyy monia näkökulmia myös, jotkut ehkä vähän kyseenalaistaa myös tätä itsemyötätuntoa, mikä on sinänsä ihan hyvä ja me myös rohkaistaan sellaiseen kriittiseen ajatteluun, että meille saa kyllä esittää myös kysymyksiä ja kyseenalaistaa. Mutta sitten me tullaan esittelemään myös itsemyötätunnon 3 komponenttia. Ja puhumaan siitä, että miten sitä voi sitten ihan käytännössä vahvistaa. Kyllä, tehdään muutama konkreettinen harjoitus. Ja sitten tämän webinaariosuuden jälkeen niin tullaan puhumaan myös positiivisen psykologian opiskelun mahdollisuuksista. Ja tosiaan esitellään siellä sitten näitä uusia maksuvaihtoehtoja ja toi meidän uusi tuote. Ja hei, tosi mielellään kaikki ajatuksia, jos herää, niin voi myös jakaa tuolla somessa, eli @joylafi tai sitten hashtagilla joyla ja kohti kukoistusta, niin tosi mielellään, niin voi niitäkin jakaa eteenpäin. Saa ottaa kuvia ja laittaa sinne, jos haluaa. Kyllä. Sitten meillä olisi oikeastaan teille seuraava kysymys tässä kohtaa. Varmaan osa on käynytkin jo aikaisemmin meidän webinaareissa tai siellä on ihan meidän opiskelijoitakin mukana, niin osa varmasti tietää jo vähän enemmän, että mitä positiivinen psykologia on, mistä siinä on kyse, mutta osalle tämä voi olla uudempaa. Niin halutaan tähän alkuun vielä vähän kartoittaa, että kuinka monelle positiivinen psykologia on tuttu. Ja siellä tulee jo vastauksia näköjään. Joo, mä laitoin äsken tällaisen kyselyn sinne, eli jos et vielä huomannut, niin siellä pitäisi löytyä tällainen kysely, josta voit vastata kyllä, jonkun verran tai ei vielä siihen, että onko positiivinen psykologia sinulle tuttua. Ja täällä tulee kaikkiin vastauksia. Tämä on ihan mahtavaa, että aina löytää sellaisia ihmisiä myös näihin webinaareihin, jotka ei välttämättä ole vielä edes kauheasti kuullut positiivisesta psykologiasta. Ja sitten toisaalta myös teitä, joille se on jo kovinkin tuttua ja kaikkea siltä väliltä. Mutta nyt näyttää siltä, että suurimmalle osalle se on jonkun verran tuttua, tai no toisaalta tuolla jakautuu sitten kyllä nämä, kelle se on tuttua ja niin ei vielä. Mutta tämän webinaarin päätteeksi on jokaiselle teistä tuttua.
Ja nyt ihan tähän alkuun niin lähestytään ja puhutaan muutama sana siitä, että no mitä se positiivinen psykologia sitten on. Ja lähestytään sitä tämmöisen janan kautta, joka kulkee -10:stä +10. Ja perinteisesti psykologiassa on keskitytty enemmän tähän janan miinuspuoleen. Eli että jos meillä on vaikka jonkunnäköinen mielenterveyshäiriö, meillä on ahdistusta tai masennusta tai jotakin muuta, niin miten me voidaan hoitaa näitä ongelmia, miten me voidaan edetä täältä janan miinuspuolelta kohti nollaa, eli normaalitilaa. Ja nämähän on ihan todella tärkeitä asioita, ja onneksi meillä löytyy myös tästä puolesta jo aika paljon tieteellistä tutkimusta ja esimerkiksi niin kuin keinoja päästä sieltä miinuspuolelta kohti nollatilaa. Mutta se, että me ollaan siellä nollatilassa, niin sehän ei kuitenkaan tarkoita sitä, että me välttämättä kukoistettaisiin ja elettäisiin sitä parasta mahdollista elämää. Ei, ja siksi positiivinen psykologia on sitten halunnut tutkia oikein hypätä siihen tutkimukseen tuonne pluspuolelle, että mitä me voidaan oppia siitä, millaisia asioita me tarvitaan siihen, että me otetaan askeleita kohti kukoistusta, kohti tuota +10 tuolla. Mitä me voidaan oppia ihmisiltä, yhteisöiltä, jotka kukoista on onnellisia, kokee merkitystä, joilla on vaikka paljon sitä itsemyötätuntoa, ja mitä me voidaan sitten auttaa itse asiassa sitä kovinkin isoa massaa, joka on tuolla normaalitilan kieppeillä. Et vähän tutkimuksesta riippuen, niin ne prosentit vaihtelevat, saattaa olla semmoista 70-80% meistä ihmisistä, jotka on aika lailla tuolla niin kuin normaalitilassa. Mm. Mutta tähän mä haluan heti muistuttaa, että jana on monilla tavoin aika pelkistetty, tämmöinen, miten nyt voidaan yksinkertaisesti esitellä, että mistä on kyse. Mutta me ihmiset ollaan aika monipuolisia olioita, ja siitä johtuen, niin enhän mä ole vaikka vaan tuolla, tiedättekö jossain, että minä olen nyt +5 ja se on näin, vaan se voi riippua eri elämän tilanteisiinkin liittyen tai elämän osa-alueisiin, että missä kohtaa siellä janalla mennään mihinkin asiaan liittyen. Mm. Ja erityisesti nyt, jos miettii tätä pandemia-aikaa, mitä me kaikki ollaan tässä jo aika pitkään eletty ihan maailmanlaajuisesti, niin ehkä tämmöinen tässä vähän niin kuin keskivaiheilla, ehkä nuutuneena oleminen on jopa saattanut lisääntyä. Meillä on niin kuin yhä enemmän tarvetta sille, että me löydettäisiin niitä keinoja myös päästä sinne kohti kukoistusta. Kyllä. Ja sitten moni näistä asioista, mitä positiivinen psykologiakin tutkii, niin saatetaan niitä hyödyntää myös tuolla miinuspuolella yhä enemmän ja enemmän. Ja just niin kuin sanoin, niin tämä on tosi pelkistetty malli. Mutta tällä tavalla voi vähän herätellä siihen, että mitä se positiivinen psykologia on. Ja just jos ajatellaan sitä itsemyötätuntoa, niin sehän nyt varsinkin on sellainen työkalu, joka toimii tuolla niin kuin ihan sama, missä kohtaa jana ollaan, niin sitä voidaan hyödyntää. Ja ainakin itse koen, että ehkä sen takia se onkin se vastaus usein, että jos yhden työkalun saisi antaa, niin mikä se olisi, niin saattaisi olla just tämä itsemyötätunto, koska kun me kaikki kohdataan elämästä vastoinkäymisiä, erilaisia muutostilanteita, niin itsemyötätunnosta on tosi, tosi paljon apu juurikin niissä tilanteissa. Ehdottomasti. Ja pakko nostaa täältä Tiian kysymys esille, koska liittyy tosi hyvän tähän aiheeseen myös. Eli miten voi olla varma, että ei vaan piilota positiivisuuden alle asioita, vaan aidosti kukoista, ettei mene sellaisen teeskentelyn ja suorittamisen puolelle. Ja tuohon niin kuin ainakin itse on pakko sanoa, että tämä itsemyötätunto on ollut mulle semmoinen keino, että mä myös annan tilaa niille negatiivisille tai epämukaville tunteille. Me tykätään ehkä enemmän käyttää sanaa epämukavat tunteet, koska vaikka ne ei tunnu kauhean hyvältä, niin ne voi olla tosi tärkeitä ja antaa sulle vaikka tärkeää informaatiota sun elämästä tai niin kuin sun tilanteesta. Ja olla itse asiassa merkityksellisiä nimenomaan sen kukoistuksen kannalta. Kyllä, että nimenomaan tämän itsemyötätunnon kautta mä oon tavallaan päästänyt myös enemmän pintaan niitä vaikeita tunteita. Tämä nyt ainakin ensimmäisen niin kuin tuli ajatuksena tästä mieleen, mutta toinen hyvä kysymys, että no miten voi olla varma, että ei piilota, että ne on semmoisia niin kuin aidosti myönteisiä tunteita. Niin se on varmaan hyvin myös niin kuin henkilökohtainen kokemus sinänsä, mutta varmaan jo se, että pysähtyy vähän sen äärelle ja ehkä niin kuin tämän itsemyötätunnon kauttakin, niin voi avata sitä asiaa enemmän. Todellakin, ja siitä oikeastaan, mä mennään hyppään jo pari slaidia eteenpäin, mä palaan tähän kohta, että mikä mun mielestä niin vielä vaikuttaa myös tähän, mutta todella, todella hyvä kysymys, kiitos sen esittämisestä. No tässä vielä sitten tämmöinen määritelmä positiivisesta psykologiasta, eli positiivinen psykologia
keskittyy tutkimaan ihmisten hyvinvointia, vahvuuksia, voimavaroja sekä näiden edistämistä. Eli niin kuin sekä, että me ymmärretään, että mitä ne näihin vaikuttavat tekijät on, ja myöskin, että miten me voidaan käytännössä edistää, minkälaisin keinoin me voidaan vahvistaa sitä kukoistusta. Ja tänään päästään ihan käytännön keinoihinkin. Ja tästäkin tulee mieleen liittyen tuohon Tiian kysymykseen se, että se on positiivinen psykologia on aika niin kuin haasteellinen nimi. Se ei ehkä ole se kaikista paras, varsinkaan suomen kielellä. Ja juurikin halutaan painottaa tätä, että se ei missään nimessä tarkoita sitä, että me ei niin kuin tähdetä siihen, että pitäisi kokea tosi paljon positiivisia tunteita ja olla onnellinen ja että se olisi semmoista pakonomasta tai just sellaista, että siitä jää se aitous pois. Että ei missään nimessä, mutta itse asiassa siitä voi olla sitten taas huonoja seurauksia sen meidän kukoistuksen kannalta. Ja mulle usein jää mieleen, että aika on ollut sellaisia tilanteita, että on vaikka pitämässä jotain workshoppia ja sitten joku tulee sieltä ja sanoo, no niin, täällä me opitaan hymyilemään ja että miten olla positiivinen. Niin jos tulit sillä mielellä tähän, niin joudut ehkä hieman pettymään, että se ei nyt ole niin kuin missään nimessä se pääfokus, mutta toki positiivisuudesta, onnellisuudesta, paljon hyötyjä ja erilaisia työkaluja, millä me sitten voidaan päästä kokemaan näitä enemmän sillä itsemyötätunnolla ja ottaen huomioon myös ne epämukavat tunteet ja kaikki vastoinkäymiset ja muutostilanteet. Mutta tästä päästään nyt sitten kukoistuksen kehykseen. Ja tämä on Joylan tällainen hyvinvoinnin malli, joka pohjautuu Martin Seligmanin tämmöiseen permamalliin, jossa käydään läpi sitä, että mistä kukoistus, mistä se kokonaisvaltainen hyvinvointi koostuu. Ja siinä on 5 sellaista osa-aluetta, joita me ollaan vähän tuunailtu ja sitten lisätty tänne vielä yksi meidän mielestä todella, todella tärkeä osa-alue. Ja tuohon kysymykseen liittyen, että miten voi olla varma, että ettei piilota sellaista positiivisuuden alle asioita, vaan aidosti kukoistaa, niin tämä malli on nyt ehkä yksi sellainen, että mitä enemmän ensinnäkin on sitä tietoa ja tutustuu siihen, että mitä oikeasti tarkoittaa erilaiset tunteet ja lähtee sille polulle, että lähtee sellaiselle itsetutkiskelun matkalle ja tutustumaan näihin ja oikeasti aidosti treenailee sitä itsemyötätuntoa ja on myös itsemyötätuntoinen siinä treenissä ja tutustuu kaikkiin näihin eri osa-alueisiin, mitä ne pitää sisällään, niin sanoisin, että meidän opiskelijoilta, jotka siis käy tällaisen niin kuin, no, meidän koulutuksessa 8 kuukauden matkan, mutta se matka vaan jatkuu siitä, niin sieltä usein tulee just sellaisia kommentteja, että todella niin kuin tutustuu itseensä ja menee siihen sen matkaan, että miten tunnistaa tämänkin kaltaisia asioita. Ja tähän malliin, mistä kukoistus koostuu, niin tänne kuuluu nyt myönteisyys, eli tunnetaidot ylipäätään. Siellä puhutaan myös näistä epämukavista tunteista ja niiden merkityksestä kukoistuksen kannalta. Ja kuten tuossa alussa tehtävän muodossa annettiin jo vähän vinkkiä niin positiivisista tunteista, niin on esimerkiksi tällainen resilienssihyöty, että voi palauttaa sitä verenpainetta nopeampaa, jos on kuin stressaava tilanne. Tässä vain yksi lukuisista. No sitten siellä on uppautuminen, mihin kuuluu esimerkiksi vahvuudet, työn imun kokeminen ja flow-tila. Ja sitten kolmantena kukoistuksen kannalta kaikista tärkein osa-alue, eli ihmissuhteet, sellainen aito ja merkityksellinen yhteys muihin. Sitten täältä mallista löytyy myös merkitys, eli se, että meillä on jonkunnäköinen syy, miksi me noustaan aamulla sängystä ja joku sellainen suurempi merkitys siellä meidän elämässä. On se sitten töissä tai muuten ylipäätään meidän elämässä. Eli näistä näkökulmista voi tätä asiaa tarkastella muun muassa. Ja tämä on nyt uudempien tutkimusten mukaan ehkä se toiseksi tärkein tästä koko mallista ja myöskin vahvasti kytköksissä tähän ihmissuhteiden osa-alueeseen. Sitten meillä löytyy aikaansaaminen, eli se, että me voidaan saavuttaa meille tärkeitä, meille merkityksellisiä ja meidän arvojen mukaisia päämääriä. Ja sitten meillä oli vielä tämä lisäys tähän malliin. Eli alkuperäisessä mallissa 5 osa-aluetta ja me ollaan lisätty tähän vielä tämä elinvoimaisuuden osa-alue, koska meidän keho ja mieli on jatkuvasti vuorovaikutuksessa, yhteydessä, ja tästäkin tulee tosi paljon mielenkiintoista uutta tutkimustietoa koko ajan, miten vaikka meidän suoliston mikrobit vaikuttaa meidän mielen hyvinvointiin, ja miten kaikki uni ja liikunta ja ravinto ja kaikki nämä vaikuttaa. Eli tämä ollaan haluttu myöskin sitten nostaa ihan omaksi osa-alueeksi tähän kukoistuksen kehykseen.
Ja sieltä pakko oli sitten vielä niin kuin ylipäätään just se kehollisuus ja sellainen, mihin tämä itsemyötätunto taas tarjoaa oivan työkalun. Mutta sitten päästään hiljalleen tähän itsemyötätuntoon, ehkä vielä tähän kehykseen liittyen, niin se on kyllä, tämä on kyllä sellainen teema, mikä vaikuttaa oikeastaan ihan jokaiseen näistä osa-alueista. Mutta lähdetään nyt sitten pohtimaan tällaisen mielen kuntosalikysymyksen kautta, eli nyt pääsette siellä hommiin ja heti tavallaan viemään näitä ajatuksia käytäntöön. Eli palauta sun mieleen joku tilanne, jossa sun läheinen ystävä on epäonnistunut tai kärsinyt tai käynyt läpi jotain vaikeaa omassa elämässään. Niin mieti sitten, kun tulee mieleen joku tilanne, tai voi olla useampiakin tilanteita, niin mieti, että miten sä oot reagoinut tai vastannut siinä tilanteessa. Miten sä oot vaikka toiminut sen sun ystävän kanssa, joka on käynyt läpi sitä vaikeaa asiaa. Sä saat hetken siinä ensin herätellä tätä ajatusta. Ja sitten, jos me lähdetään kääntämään tätä, että mieti, että jos sä itse kävisit läpi tätä vastaavaa asiaa, vastaavaa haastetta tai sä epäonnistut jotenkin, niin ja sä olisit siinä tilanteessa, niin miten sä reagoisit sulle sun, niin kuin itsellesi? Miten sä vastaisit itsellesi? Ja huomaatko näiden kahden tavan, reagointitavan välillä jotain eroa? Tästä tulee ainakin itsellä mieleen tällaisia tilanteita, kun vaikka ollaan yhdessä jossain kouluttamassa. Ja jos Netta tekee jonkun mokan, niin mähän en välttämättä edes huomaa sitä. Tai jos mä satun huomaamaan sen, niin sitten mä ajattelen, että no ei se mitään, että ei sitä ehkä kukaan huomannut tai ei se ole niin vakavaa, että ei tämä koko esitys nyt siitä mennyt pilalle tai hei, että tämähän tuo vaan vähän tällaista aitoutta ja inhimillisyyttä tähän esitykseen. Mutta sitten jos mä oon se, joka mukaan, niin sitten se voi olla, että se kela, joka lähtee siellä omassa päässä liikkeelle, on aika erilainen. Että voi ei, nyt sä pilasit tämän koko homman. Nyt nämä kaikki webinaariosallistujat lähtee täältä, kun sä synkytät siinä jotain omiasi tai mitä ikinä. Että sehän voi olla tosi erilainen se ääni, joka lähtee liikkeelle, jos me itse epäonnistutaan. En tiedä, samaistutteko, olisi tosi mielenkiintoista. Ihanaa, jos jakaisitte ajatuksia, että samaistutteko näihin. Piti just sanoa, että en mä tiedä, mitä mäkin tuossa naurahdin, koska niin monta kertaa on siis, ehkä sitä just naurahdin, että ensinnäkin piti lisätä heti, että kunnetta mokaa tai kun siinä mokaa, että siis oikeasti ainahan me jotain synkötetään tai tehdään. Ja niin usein jäi itselleen kiinni siitä, että tulee just joku semmoinen, että hei, mitä sä nyt selität siinä, että olisit voinut valita tuon sanan paremmin tai mitä ikinä, ja no usein kuitenkin aika turhiakin juttuja. Mutta sitten just se, että jos Pauliina mokaa, niin en mä kyllä useimmiten edes oikeasti huomaa sitä. Eli tällaisen ajatustehtävän kautta päästään hiljalleen meidän aiheeseen. Täällä ainakin Ritva sanoi, että mieleen tulee vastaava kokemus ja koen myötätuntoa. Omassa tilanteessa koen, että oli oma vika. Pystyn hyvin samaistumaan, ja tämä on varmasti niin kuin erittäin, tai siis se on erittäin yleinen, kohta mennään ihan tutkimustuloksiin siitä. Et siinäkin pakko sanoa, että ei ole teissä mitään vikaa, jos koette näin, koska tämä on todella inhimillistä, että me ollaan ankarampia, todella yleistä, että ollaan ankarampia itseämme kohtaan. Ja Satu sanoo, että kuunnellut, auttanut jopa niin, että itse uupunut. Kiitos kun jaat. Tämä on myös tosi tosi tärkeä pointti, että se on tällainen asia kuin myötätuntouupumus. Ja se on hyvin tyypillistä varsinkin hoiva-alalla. Ja itse asiassa tutkimukset näyttää, että itsemyötätunto voi suojata myös siltä. Ja tullaankin myöhemmin puhumaan lyhyesti siitä, että miksi asia on näin. Ihana, kun jaatte teidän ajatuksia. Kiitos. Päästään vielä syvemmin pohtimaan hieman näitä aiheita, mutta tulee tosi tosi hyviä kommentteja ja kysymyksiä myös. No siitä päästään nyt sitten tähän, mitä tuossa äsken sanoin, että se on hirveän yleistä,
että me ollaan aika kriittisiä itseämme kohtaan. Eli miksi tämä itsemyötätunto on niin tärkeä, niin yksi syy on se, että noin 80% ihmisistä on ankarampia itselleen kuin ystävälleen. Ja sitten jos ajatellaan, että kehen se pisin suhde on ja ehkä monella tavalla kuitenkin se tärkein, niin olisi jotenkin kovin lempeä ja ihana niin nähdä, että tämä prosentti olisi ehkä vähän erilainen. Itse asiassa meillä oli tällainen kysely teille vielä täällä. Totta, myös. Mä laitan senkin, hyvä Pauliina. Eli siellä nämä tulee ihan anonyymisti, eli ihan vapaasti voi vastata siellä, että mikä on, jos mietit tätä aikaisempaakin tehtävää siihen peilaten, niin miten sä itse koet, että ootko kriittisempi itsellesi vai muille vai suunnilleen yhtä paljon? Niin nähdään, että pitääkö nämä prosentit paikkansa tämän tutkitun tiedon kanssa. Ja tämä on tosi hyvä kysymys, koska se, että me ollaan kriittisiä itselle, niin sehän voi usein tuoda myös sitä, että me ollaan kriittisiä muille. Että se ei aina suinkaan ole näin, että on niin kuin tosi positiivinen ystävää kohtaan, mutta monesti, ja siinäkin riippuu varmasti ihmissuhteesta, että sitä voi olla vaikka jollekin puolisolle tai äidille tai jollekin vähän kriittisempi vielä. Kyllä, itse asiassa tuohon pakko sanoa, että sen takia tässä tehtävässä oli nimenomaan ystävä kyseessä, koska sitten tietyissä tosi läheisissä ihmissuhteissa niin se voi olla, että me ei osatakaan aina olla niin lempeitä. Eli sen takia oli nimenomaan se ystävä esimerkki tässä tehtävässä mukana. Mutta itsemyötätunto voi saada meitä olemaan vielä myötätuntoisempia lempeitä myös muita kohtaa. Kyllä, ehdottomasti. Ja täällä nyt näkyy vastauksissa, että 86% tällä hetkellä vastaa, että on itselleen kriittisempi, 12% että yhtä paljon ja 1% että muille. Eli tällainen mielenkiintoisesti, mitä meitä nyt on täällä tällä hetkellä 450 paikalla, niin aika hyvin vastaa tätä Neffin tulosta siitä, että noin 80%. Kyllä, totta. Kiitos paljon näistä vastauksista myös. Eli hyvin tyypillistä tämä on. Ja sitten jos ajatellaan vielä tämmöisiä niin sanottuja paineita, mitä tulee ehkä ympäriltä ja yhteiskunnalta ja muuta, niin meillä on tosi paljon sellaista ajattelua, että meidän pitäisi pystyä johonkin, meidän pitäisi pystyä sitä sun tätä. Ja tämä voi luoda tosi paljon paineita ja sitten siitä tulee helposti just semmoinen sisäinenkin, että vaikka se edes niin kuin, vaikka Pauliina nyt sanoisi, että Netta sun pitäisi pystyä jotain, niin mä saatan jo niin kuin itsekin sitä ajatella, että kyllä mun pitäisi sitä sun tätä. Juurikin näin. Ja sitten ehkä tämmöinen toinen, kun puhutaan ja kirjoitetaan paljon onnellisuudesta nykypäivänä, niin saattaa olla myös sellaista valoa, että no hei, että onnellisuus on vaan sun oma valinta ja se on susta itsestä kiinni ja olet oman onnesi seppä. Toki me voidaan vaikuttaa siihen onnellisuuteen, mutta kyllähän siihen vaikuttaa myös muut tekijät. Ihan niin kuin yhteiskunta meidän ympärillä ja monet ympäristötekijät vaikuttaa myöskin. Mutta tällainen, niin kuin, että otetaan ne kaikki paineet itsellemme, niin sekin voi tavallaan lisätä sitä kriittisyyttä, sitä vaativuutta itseä kohtaan. Ja moni meistä kamppailee just tämmöisen riittämättömyyden tunteen, täydellisyyden tavoittelun ja ahdistuksen kanssa. Ja useinhan just se, että me ajatellaan koko ajan, että pitäisi pystyä siihen sun tähän ja olla täydellinen, niin se varsinkin sit tuo mukanaan ja lisää sitä ahdistusta helposti. Ja yksi, mikä todella kans lisää sitä, on itsekritiikki. Ja tämä on vähän semmoinen jännä juttu, koska moni meistä, ja tämä on itse asiassa tosi yleinen, mitä mekin kuullaan, että jos niin kun puhutaan itsemyötätunnosta, niin monella voi olla se uskomus, että no mut itsekritiikillä mä saavutan paremmin mun tavoitteet. Että sanotaan, että vaikka mä just epäonnistun nyt tässä ihan täydellisesti, kuulkaa, unohdan kaiken, mitä mun piti sanoa, niin sitten se, että mä lähtisin vähän niin kuin piiskaan, että mut Netta, että sun pitäisi pystyä niin paljon parempaan ja alan laittaa itteni jotenkin alas, että mitä se nyt tollain, ja ajattelen jotenkin, että se, että mä niin kuin piiskaan itseäni, saa mut toimimaan seuraavalla kerralla paremmin, niin itse asiassa tutkimukset näyttää, että se asia ei ole niin, se on itse asiassa jopa itsetuhoisaa ja voi tuoda mukanaan sitä ahdistusta, että itsemyötätunto on lempeämpi ja parempi keino, joka ihan tutkitusti saa meitä myös saavuttaa tavoitteet paremmin, koska se, että mä lähestyn sitä tilannetta itsemyötätunnolla, niin aiheuttaa sen, että mä todennäköisemmin jatkan yrittämistä. Mä todennäköisemmin olen tässä Pauliinan kanssa pitämässä webinaaria seuraavallakin kerralla. Sen sijaan, että jos mä oon tosi kriittinen, niin mä ehkä jään vaikka kotiin sohvalle katsomaan Netflixiä. Juurikin näin.
No tässä nyt sitten Kristin Neffin tällainen lyhyt ja ytimekäs määritelmä itsemyötätunnosta. Eli itsemyötätunto tarkoittaa itsensä kohtelemista kuin hyvää ystävää. Ja Kristin Neff on tällainen tutkija, joka on itse asiassa alun perin määritellyt tieteellisesti tämän itsemyötätunnon, ja häneltä löytyy esimerkiksi hyviä kirjoja tähän liittyen. Ja sitten luvattiin mennä näihin kolmeen osatekijään, eli mistä itsemyötätunto koostuu, niin juurikin Neffin tutkimusten mukaan se koostuu kolmesta tekijästä. Ja ensimmäinen niistä on tietoinen läsnäolo, eli jollekin voi olla tuttu tämä englanninkielinen termi mindfulness. Ja se tarkoittaa sitä, että me ollaan tietoisesti läsnä niille omille kokemuksille ja tuntemuksille. Me huomioidaan niitä avoimesti ja hyväksytään ne sellainen tasapainoisesti. Eli tarkoittaa, että jos mä vaikka koen kärsimystä, että mä oon just vaikka tosiaan mukannut jossain ja mulla on tosi epämukava tunne, niin mä en ala myöskään niin kuin sivuuttaa sitä ja lakaseen sitä jonnekin maton alle, mutta mä en myöskään lähde sitä sillä piiskurilla vahvistamaan, vaan mä olen siinä läsnä, että hei, mulla on muuten nyt oikeasti aika huono olo. Mm. Eli kykyä olla läsnä hetkessä, mutta sallia ne vaikeat tunteet. Ja toisena komponenttina tässä on jaettu ihmisyys. Eli se, että me niin kuin ymmärretään myös se, että kaikki me ihmiset ollaan keskeneräisiä. Kaikki me mokataan joskus. Meillä on omat haasteet ja vastoinkäymiset. Toki ne voi näyttää eri ihmisillä vähän erilaisilta. Mutta me ei olla yksin niiden meidän kärsimysten ja vaikeiden hetkien kanssa. Eli virheiden tekeminen ja epäonnistumiset ja vaikeudet ovat normaali osa elämää. Kukaan ei ole täydellinen. Mm. Ja mä voin siinä kuvitella, että aika moni teistä on joskus törmännyt sellaiseen tilanteeseen, että kun vaikka kertoo jollekin jostain omasta vaikeudesta tai tunteesta tai jostain sellaista asiasta, mikä vaikka jopa hävettää vähän, niin melkein aina löytyy joku muu, joka pystyy samaistumaan tai jolle on käynyt samalla tavalla tai tietää jonkun, jolle on käynyt. Et usein törmää tähän, että se todella on niin, että en mä ole yksin näiden kokemusteni kanssa. No sitten viimeisenä, mutta ei suinkaan vähäisempänä, niin on ystävällisyys itseä kohtaan, eli self-kindness. Ja se on nyt just sit tätä ystävällisyyttä, että sä kohtelet itseäsi kuin hyvää ystävää. Sä kohtelet itseäsi lempeästi ja ymmärtää just sitä semmoista, niin siinä voi olla semmoista niinku ymmärtävää kriittisyyttä, mutta ei sellaista niinku tuomitsevista. Ja ymmärtää sen, että minä voin kohdella itseäni kuin hyvää ystävää ja sillä lämmöllä ja tämän koko kokonaisuuden. Oikeastaan tähän ehkä niinku mahtuu mukaan myös juuri tämä, että jotta sä pystyt tekemään niin sun tulee olla tietoisesti läsnä ja ymmärtää se jaettu ihmisyys. Ja Neff sanookin, että näiden kaikkien kolmen komponentin tulee toteutua, jotta se on oikeasti aitoa itsemyötätuntoa. Kyllä, koska jos tästä esimerkiksi vaikka puuttuisi tämä läsnäolo, niin silloinhan me ei edes huomata sitä meidän kärsimystä. Eli silloin me ei voida edes kääntää esimerkiksi sitä myötätuntoa itseämme kohtaan. Mutta tehdään hei seuraavaksi vielä tällainen pieni harjoitus, jonka kautta me vielä vähän niin kuin kehon kautta havainnollistetaan näitä komponentteja. Eli sä voit ottaa siinä nyt ensin sun nyrkit tähän eteen ja puristaa niitä oikein kunnolla yhteen. Ja voit tunnustella niin kovaa kuin saat. Ja voit tunnustella, että miltä se tuntuu. Mitä sun koko kehossa tuntuu, kun puristat näitä nyrkkejä oikein luja yhteen. Ja tämä kuvastaa nyt tätä sun sisäistä kriitikkoa. Ja ei ainakaan itsestä oikein koko keho menee sellaiseen vähän niin kuin lukkiutuneeseen tilaan. Joo, mulle tuli ihan kynnenjäljet tänne kämmeniin. Eli nyt jos sä vapautat sun kädet nyrkeistä ja tuot kämmenet, ihan vaan annat niiden olla tälleen. Et lähde muuttaa mitään, sun ei tarvitse tehdä mitään, sä vaan tarkastelet niitä. Miltä susta nyt tuntuu? Niin tää on se tietoinen läsnäolo. Sä vaan oot ja olet läsnä, olet tässä hetkessä ja et yritä muuttaa mitään.
Ja seuraavaksi voit sit ojentaa sun kädet tässä vähän ehkä hassusti näköjään kamerasta, mutta vähän niin kuin sä olit halaamassa jotain ihmistä, joka tulee sua kohti. Ojentaa sun kädet auki. Miltä nyt tuntuu? Tämä kuvastaa taas tätä jaettua ihmisyyttä. Me ei olla yksin niiden meidän haasteiden ja vastoinkäymisten kanssa. Ja sitten sieltä tuodaan kädet tähän sydämelle. Tuodaan sitä ystävällisyyttä ja lempeyttä itseä kohtaan. Voit tunnustella, että miltä tässä tuntuu. Miltä se tuntuu, kun tuot ne kämmenet siihen sydämen päälle. Ja tämä on itse asiassa yksi konkreettinen tapa tuoda itsemyötätuntoa itselle. Ja me tullaan vielä palaamaan tähän aiheeseen. Mutta jos sä kaipaat lempeyttä ja itsemyötätuntoa, niin voit tehdä muun muassa näin. Kiitos, jos lähdit siellä mukaan testaamaan näitä, tai jos vaan kuuntelit ja katsoit. Ja jos joskus haluat kertoa jollekin tästä itsemyötätunnosta ja mistä se koostuu, niin tämä on tosi konkreettinen tämmöinen fyysinen harjoitus, että se kehon mukaan, jolla voi sitten käydä läpi nämä kolme komponenttia. Toimii yleensä aika hyvin. Kyllä. No sitten päästäänkin siihen, että mitä itsemyötätunto taas ei ole. Eli esimerkiksi välillä meiltä saatetaan kysyä, että voiko itsemyötätunto jopa olla liikaa. Tarkoittaako se sitä, että silloin me päästetään itsemme ehkä jopa liian helpolla, että no ei siinä mitään, jään tähän sohvalle katselemaan Netflixiä, koska olen tosi itsemyötätuntoinen, enkä lähde lenkille tai vaikka ulos kävelylle. Mikä voi olla ihan ok, se voi olla sitä itsemyötätuntoa. Se voi olla sitä itsemyötätuntoa, mutta jos me aina teen sen valinnan, niin silloin mä en enää pitkällä aikavälillä ajattele sitä mun omaa hyvää ja parasta, jolloin se ei enää mene ihan siihen itsemyötätunnon kategoriaan. Just näin. Eli se itsemyötätunto, niin se ei ole mukavuuden halua, se ei ole laiskuutta, se ei ole sitä, että me päästetään itsemme helpolla. Se ei ole tekosyy huonolle käytökselle tai sille just, että joka kerta vaikka tekisi noin, että no, ei mun tarvi nyt lähteä tai valmistautua tai mitä se ikinä onkaan. Koska niin kuin Pauliina sanoi, niin itsemyötätunto tarkoittaa sitä, että me haluamme pitää itsestämme hyvää huolta pitkällä tähtäimellä. Ja silloin se ei vaan täytä niitä kriteereitä. Itsemyötätunto ei myöskään ole itsesääliä. Ja tästä itse kritiikistä motivaatiotekijänä tässä puhuttiinkin jo, eli todellakin tutkimuksetkin on todennut sen, että se itse myötätunto loppujen lopuksi auttaa meitä aikaansaamaan enemmän, koska silloin me myös uskalletaan yrittää aina uudestaan ja uudestaan ja jatkaa niiden meidän tavoitteiden tavoittelemista. Mutta sitten tällainen, mikä halutaan myös nostaa esiin, on, että itsemyötätuntoa eroaa myös itsetunnosta. Eli sä voit olla myötätuntoinen itsellesi myös silloin, kun sä et koe itseäsi hyväksi, eli silloin, kun ehkä sun itsetunto ei ole ihan kohdillaan. Mutta sitten mielenkiintoisesti tutkimukset näyttää myös, että itsetuntoa voi olla myös liiallisesti, jolloin se ei ole enää sulle hyväksi. Saatetaan yhdistää esimerkiksi narsismiin. Monia muitakin vaikutuksia siellä, mutta on niin tutkittu, että jos näitä kahta vertaa, niin itsemyötätunto tuo enemmän esimerkiksi just tällaista tunneresilienssiä ja monia hyötyjä, mutta yksi mikä sieltä nousee on esimerkiksi just se tämmöisenä niin kuin negatiivisena hyötynä, niin se narsismi liittyen tuohon itsetuntoon, nimenomaan korkeaan semmoiseen. Kyllä, eli itsetuntoa voi olla jopa liikaa, mutta itsemyötätuntoa ei voi olla liikaa. Juuri näin, ainakin näiden tutkimusten mukaan. Ja itse allekirjoitamme varmasti Kyllä. tämän. Tässä Neffin sanoin vielä kauniisti, että toisin kuin itsekriittisyys, joka kysyy, oletko tarpeeksi hyvä, itsemyötätunto kysyy, mikä on hyväksi sinulle. Ja tässä hei ehkä yksi konkreettisimmista ja helpommista tavoista lisätä sitä itsemyötätuntoa käytännössä, esittää sulle itsellesi se kysymys, että mikä on hyväksi minulle? Mitä mä kaipaan just nyt?
Ja se on itsemyötätunnon. Jos se kysymys on muuten itsemyötätunnon teko, mutta itsemyötätunto on myös konkreettisia tekoja, jolloin sit se, että oikeasti antaa itselleen sitä. Ja tällaisia voisi olla vaikka se, että itse asiassa vaikka silloin, kun tuntuu, että on kaikista suurin kiire ja siellä on niin stressiä päällä, niin jos vaikka kaipaisikin sitä, että hei, mä lähden ulos käveleen tai mä vaikka otan nokoset, vaikka mulla ei olisi sille aikaa, niin se voi olla niin todella suuri itsemyötätunnon teko, joka itse asiassa voi sitten jopa auttaa sua vaan saavuttamaan aikaiseksi enemmän niitä sun tavoitteita tai mitä sä haluatkaan tehdä. Mm, kyllä, tämän tein esimerkiksi juuri tänään, mitä kaipasin, vaikka tiesin, että on webinaari tulossa ja kaikkea jännittävää, niin lähdin ulos kävelemään, se oli se, mitä mä kaipasin ja se todellakin kannatti. No niin, ja sitten päästäänkin tähän, että kun tosiaan mekin ollaan sitä kyselty tuolla esimerkiksi sosiaalisessa mediassa ja on käyty hyviä keskusteluja siitä, että voiko olla liikaa itsemyötätuntoa ja mitä se tarkoittaa. Ja tuossa käytiin just läpi noita, että okei, no mitä se ei ole. Mutta ehkä yksi yleisimmistä vastauksista on se, että me tarvitaan jotain niin kuin lujaa siihen rinnalle. Että itsemyötätunto on just liian semmoista pehmeätä ja että päästään itsensä helpolla. Niin Kristin Neff kumoaa tämän väittämän ja itsekin, jos ajattelee ihan niin kuin vaan kokemuksesta, niin mä en itse asiassa edes tarvitse tätä lujan itsemyötätunnon määritelmää siihen, vaan mun mielestä itsemyötätunto on ollut ehkä konkreettisin tekijä sille, että mä oon esimerkiksi pistänyt itselleni niin kuin paremmin rajoja, mikä on mun mielestä aika lujaa, mutta se voi tulla sen lempeyden kautta. No jos ensin puhutaan hetki tästä lempeästä itsemyötätunnosta, että mitä se tarkoittaa, niin se on just tätä, että hyväksyy itsensä sen kärsimyksen lievittämiseksi. Eli jos kun kohtaa niitä vastoinkäymisiä, jotain mokia, mitä se ikinä on, tai itse asiassa ihan vaan jo se, että jos sä haluat mennä sun mukavuusalueen ulkopuolelle, just vaikka tehdä jotain semmoista niin kuin jännittävää, niin jotenkin se, että kohtaa itsensä siinä lempeällä tavalla. Se on sitä itsensä lohduttamista, niin kuin toi kosketus, mitä tehtiin tuossa äsken, tai se kysymys, että mitä sä kaipaat just nyt. Se on muistuttamista siitä, että sä et ole yksin, vaan just tästä jaetusta ihmisyydestä. Ja se on sitä, että sä oot läsnä sen sun kivun kanssa. Ja sitten jos me mennään tähän toiseen puoleen, eli tähän lujaan itsemyötätuntoon. Ja tästä on itse asiassa juuri kesällä tullut Kristin Neffiltä uusi kirja nimeltä Fierce Self-Compassion. Englanniksi tällä hetkellä varmaan jossain kohtaa suomennetaankin, mutta suosittelen lämpimästi. Mä oon sitä lukenut ja samaistun ehdottomasti tähän niin kuin niihin ajatuksiin. Ja esimerkiksi tämä luja itsemyötätunto on semmoinen, mitä mä itse koen, että sitä mä kaipaisin niin kuin vielä enemmän. Mutta tämä on sellainen niin kuin sitä toimintaa kärsimyksen lievittämiseksi. Eli jos me kysytään vaikka se kysymys, että no mitä tarvitsen juuri nyt, niin sehän voi olla, että se voi olla, että se on sitä niin kuin itsensä lohduttamista ja lempeyttä, mutta se voi myös olla, että hei, vitsi, nyt mun pitää toimia. Mä asetan niitä rajoja tai sanon ei, jos musta ei tunnu vaikka siltä, että haluan lähteä nyt näihin illanistujaisiin vaikka tänään, vaan nyt musta tuntuu siltä, että mä haluan jäädä kotiin ja kerätä mun voimia. Esimerkiksi ihan tällainen yksinkertainen. Eli se on sitä suojaavaa, lujaa itsemyötätuntoa. Sitten myös tarjoavaa lujaa itsemyötätuntoa. Eli tämä on puolestaan sitä, että me sanotaan kyllä meidän omille tarpeille. Me tavallaan niin kuin annetaan itsellemme niitä asioita ja hankitaan itsellemme niitä asioita, mitä me just siinä hetkessä tarvitaan. Tai sitten vielä tämmöinen motivoiva itsemyötätunnon näkökulma, eli se myös motivoi meitä oppimaan, kasvamaan ja vaikka muuttaa maailmaa ja saamaan asioita nimenomaan aikaiseksi. Eli tämä mun mielestä liittyy myös niin vahvasti siihen tavoitteiden aikaansaamiseen. Tämä luja itsemyötätunto, me toimitaan, me tehdään asioita. Ja mulle tulee jotenkin tästä mieleen Maaret Kallion tämä kirja Lujasti lempeä, ja se on musta tosi kauniisti sanottu, ja niin kuin sanottu, niin itsemyötätunto on sekä lempeä että kovaa, ja nämä molemmat komponentit kuuluu siihen, että niin, itsemyötätunto on juurikin sitä, ja ehkä itse, niin kuin jos ajattelen, niin okei, tätä treenaa miltei päivittäin, varmaan päivittäin, jos ei monta kertaa päivässä. Ja tämä on muuten tosi konkreettinen semmoinen, missä mä huomaan, että kun en millään tasolla me ei haluta väittää, että vaikka ollaan työskennelty positiivisen psykologian parissa kauan ja ollaan tehty siitä soveltavan positiivisen psykologian maisterit ja muut, niin
tämä on niin kuin päivittäistä työtä tämä harjoittelu, että ei todellakaan olla täällä mitään guruja, jotka hallitsee tämän kaiken missään nimessä. Mutta pakko sanoa, että itsemyötätunnon kohdalla mä näen ihan todella konkreettisesti sen, että kuinka paljon siinä on mennyt eteenpäin. Että aluksi ei edes ehkä tunnista sitä kriitikkoa, sitten voi alkaa vähän kiittelee siitä, kun tunnistaa sen sisäisen äänen, ja sitten pikkuhiljaa ottaa jo niitä steppejä. Ja mulle paljon sanoisi, että kaipaa ehkä tuota lujaa ja on huomannut sen saman, niin se on vahvistunut nyt tosi paljon, varsinkin tässä kun sain ensimmäisen lapseni tuossa viime syyskuussa, eli vuosi sitten tulee ihan just täyteen, ja moni sanoikin, että se saattaa laittaa niin kuin vielä kovempia sellainen prioriteetteja ja muuta, mutta siinä mä oon työstänyt tosi paljon itsemyötätuntoa. Okei, puhumattakaan siitä, että äidille jaetaan ja isille myös niin paljon neuvoja ja pitäisi tehdä sitä sun tätä ja näin, niin siinä saa jatkuvasti treenata sitä ja sitten myös hei sen sisäisen paineenkaan, koska sitten kun vielä on tätä tietoa, että mitä kaikkea olisi hyvä tehdä, niin aika usein saattaa tulla se oma semmoinen, että no sun pitäisi tehdä näin ja noin. Niin siinä treenaa sitä niin koko ajan. Mutta viime viikolla sattui just tämmöinen hauska tilanne, että juttelin yhden sukulaiseni kanssa ja sitten hän siinä kommentoi, että joo, että ollaan sitten taas yhteydessä ja sitten siitä toinen kaveri kommentoi vierestä, että se tarkoittaa sitten kans sitä, että sä voit kyllä vastailla niihin viesteihin tai puheluihin, kun hän soittaa, niin vaikka niin kuin vähän nopeampaa kuin päivässä tai kahdessa. Ja sitten mä siinä hetken taas tulee se niin kuin vanha semmoinen miellyttäjä, kiltti tyttö Netta, joka on aina juossut kaikkiin sukulaisiin, vaikka he eivät olisi tekemisissä keskenänsä ja niin kuin ollut se, joka on kaikkien kanssa yhteydessä ja vastaa puhelimeen ja viesteihin ja näin. Niin siinä tuli niin kuin pieni semmoinen, että apua voi kauhean, mitä mä oon nyt tehnyt. Mut tosi nopeasti, tiedättekö, tuli kyllä sieltä se, että ei vitsi, että oikeasti mun lapsi herää edelleen välillä noin 10 kertaa yössä tai valvotaan siellä. Ties kuinka pitkään, että niin kauan varsinkin, eikä mun edes tarvitsisi perustella sitä, mutta niin kauan kun mun omat perustarpeet ja muut ei ole kunnossa tai ihan vaan jos mä en halua, niin mun ei tarvitse olla tavoitettavissa joka päivä. Ja mä sain sanottua tämän niin kuin siinä tosi hyvin ja suoraan ja just tämmöisessä perhesukulaissuhteessa ei ole aina välttämättä kauhean helppoa, mutta et siinä huomasi sen, että oikeasti se, että mä pysähdyin hetkessä, mä olin läsnä, mä koin sen, että vitsi, sä tuo epämukavan tunteen, nyt sä oot tehnyt jotain väärää, mutta en lähtenyt sitä voimistaan tai just lakaseen sillä, että no niin hei mun muuten pitääkin ja voi kauhean, että en kuuntele omia tarpeitani. Niin mä sain rajat siinä laitettua ja itse asiassa tuntui toi tosi konkreettisen semmoisen, että hei, tässä on muuten myös poveria. Ihan mahtava juttu. Hienosti ihan pääsee konkretiaan nämä työkalut. Ja todellakin niin se on kyllä sellaista elämän mittaista opettelua ja harjoittelua yhä uudestaan ja uudestaan. Et siinä no, päästään kohta siihen, mutta kannattaa olla myötätuntoinen itselleen myös siellä itsemyötätunnon matkalla. Tosi, tosi tärkeä pointti. Ihan ehdottomasti. Ja nyt me halutaankin, että sä voit miettiä tällaisia tilanteita tai teemoja, että mitkä on sulle just sellaisia, no, semmoisia tapahtumia, tilanteita, jotain tiettyjä asioita, tiettyjä teemoja, joissa tämä sun sisäinen kriitikko ottaa helposti vallan. Et tunnistatko sä sellaisia? Jotain, mihin sä kaipaat muutosta? Ja just niin kuin vaikka tuossa mun esimerkissä, niin mä oon todella tunnistanut sen, että nimenomaan ihmissuhteet ja varsinkin sieltä perhesuhteet, niin siellä kaipasin just tällaista, että minä pistän niitä rajoja myös. Niin mitä tämmöiset tilanteet on sulle? Ja nyt tässä tulee vähän niin kuin kotitehtäväksi halukkaille, niin se, että nyt saa jakaa hei chattiin näitä muuten, että mitä sulle tulee mieleen, tuleeko jotain tiettyjä. Mutta sitten tämä olisi tosi hyvä tehtävä, tämä on yksi tämmöinen, mitä tämä Neffikin suosittelee, että sä voisit ihan pysähtyä sen äärelle, että kirjaat sellaisia asioita. Koska jo se, että sä tunnistat niitä tilanteita, niin se on hyvä alku sille sun itsemyötätunnon polulle tai sen vahvistamiselle ja sillä muutokselle. Kiitos siellä Katriina jakaa, että keski-ikä tuo mukavasti itsemyötätuntoa, niin toi nyt tässä on mielenkiintoista, ootko Netta törmännyt siihen, että tuleeko iän myötä niin kuin tutkimusten mukaan enemmän sitä armollisuutta ja itsemyötätuntoa? Toi on muuten hyvä kysymys. Mä en ole törmännyt siihen tutkimuksissa. Varmasti siitä löytyy ja voitaisiin kaivaa myös sellaisia, että mitä sieltä sanotaan. Mutta tämä on tosi yleinen kommentti. Toki sitten
olen esimerkiksi coachannut 50 toimitusjohtajaa, joka siinä niin kuin tilanteessa huomaa, että hetkonen, että minun sisäinen kriitikkoni, joka on edelleen hirveän kova, niin edelleen niin kuin siellä on mun itse asiassa tyyliin, tässä tilanteessa oli myös yksi edesmennyt isä, jonka niin kuin äänen hän kuuli tosi kriittisesti. Et ei se ikä varmasti aina sitä tuo, mutta monille totta kai, ja sit, kun tästä harjoittaa sitä itse tuntemusta ja matkaa itseä, niin se on varmaan tosi niin kuin hyvä pointti. Ja kuten sanoin, niin monihan sanoi just vaikka tuosta, että jos saa lapsia, niin se saattaa tuoda niitä prioriteetteja ja saada katsomaan arvoa ja muuta. Että kyllä nämä tapahtumat ja ikä varmasti vahvistaa, mutta toisaalta sitten taas on moni äitikavereita, jotka kamppailee nyt vielä enemmän sen itsekriittisyyden kanssa, koska se tuo tosi paljon paineita. Mm. Täältä tulee Tiinalta kommenttia. Haastetta kieltäytyä auttamasta, vaikka omat työtkin on kesken. Nyt menee nopeasti. Oi, nyt siellä tulee lisää kommentteja. Harjoittelen tätä nyt ihan tosissani, sillä burnout kolkutteli jo ovella. Työpaikka on kyllä antanut hyviä harjoitustehtäviä tälläkin viikolla. Ihana kuulla, että siellä työnantaja ja työpaikka niin kuin tukee tässä asiassa. Ja toi on tosi hyvä, että ton tunnistaa, koska toi on juurikin, siinä voi käydä niin, jos on se kiltti tyttö, joka haluaa olla siellä auttamassa muita ja tukena, niin jossain kohtaa niin se voi olla niin kuin liian raskasta ja uuvuttavaa. Ja meidän voimavarat ei yksinkertaisesti enää riitä. Todellakin, tuohon muuten tosi konkreettinen joku tai semmoinen metafora itselle on ollut se, koska tunnistan ton, ja nyt me ei puhuta luonteenvahvuuksista, niistä on oma webinaari, kannattaa katsoa se, mutta kun vielä saattaa olla tämmöisiä muihin liittyviä vahvuuksia, niin kuin meillä on vaikka rakkaus ja siellä on ystävällisyyttä ja muuta, niin jotenkin näkee niin kuin siinäkin sen, että jos sitä käyttää liikaa, jos auttaa liikaa, jos on myötätunto muille, mutta ei itselleen, Niin se todella voi uuvuttaa. Ja siksi tämä metaforan pääsen nyt vihdoin siihen, on se lentokoneessa, tiedättekö, että laita itsellesi ensin se happinaamari ja sitten vasta sille kaverille. Niin jotenkin se on ollut semmoinen, millä mä oon treenannut sitä, että ei vitsi, että nyt niin kuin myös sitä rakkautta ja itsemyötätuntoa itselle. Että sitten pystyy ehkä myös auttamaan taas enemmän jopa. Mutta toi on tosi vaikea juttu. Kiitos, kun jaatte täällä teidän kommentteja. Joku on tehnyt ihanan itsemyötätuntoteon viime viikolla. Täällä on aika rankka. Se on aika vaikea, kyllä, juurikin näin. Syrjin elämästäni 3 ihmistä, jotka eivät siihen kuuluneet. Mm. 2 heistä on loukannut minua ja käyttänyt hyväksi ja 3 väliinpitämätön. Olen iloinen ja kiitollinen ja helpottunut suojellessani rajojani. Mm. Voi kiitos, Krista, kun jaat tämän. Tämä on tosi konkreettinen itsemyötätunnon teo, mutta voi olla ihan todella haastava semmoinen, että nämä ihmissuhteet on kyllä sellainen tosi vaikea alue, mutta toisaalta niin kuin nähtiin tuossa kukoistuksen kehyksessä, niin kukoistuksen kannalta myös ihan todella merkittävä, mutta toi on kyllä sellainen samaistun, että se voi olla hyväksi. Kiitos, kun jaat. Eli tosiaan se ehkä polku sinne kukoistukseen niin ei aina välttämättä ole niin helppo tai miellyttävä, että se voi kyllä sisältää nimenomaan niitä vaikeita tunteita ja kokemuksia myöskin. Täällä nostettiin myös esille tätä, että, just, että jos ja kun laittaa niitä rajoja, niin sitten tietyt ihmiset saattaa kokea, että on niin kuin tosi hankala tai vaikea ihminen. Ja varmasti siinä törmää sitäkin, ja nyt itse mä pystyn niin kuin just jotenkin näkee sen tosi vahvasti, että mitä enemmän mä oon miellyttänyt muita ja mennyt muiden mukaan, niin sitä enemmän mä oon ehkä vielä ollut semmoinen, että kaikilla on hyvä olla mun kanssa ja viihtyy siinä ja näin. Mutta sitten se, että toisaalta se tuo myös paljon voimaa ja sitä itsetuntemusta, kun sitten myös seisoo niiden omien rajojensa kanssa. Ja ehkä tässä kaikessa, oikeasti niin kuin melkein kaikessa elämässä, jos joku keksi jotain, missä se ei päde, niin olen mielelläni, mutta se balanssi tietysti, että just näin. Että sitä voi olla rajat, laittaa rajat, mutta senkin voi tehdä rakastavasti ja varsinkin sitten tietysti just saada sitä hyvää itselle siinä samalla. Tartun vielä tähän Veeran kommenttiin, että tämä miellyttäminen ja myötäily vaikuttaa etenkin naisilla olevan yleinen ongelma. Itse asiassa tämä kirja, mistä kerroinkin, tämä Neffin uusi Fierce Self-Compassion, on suunnattu niin kuin ensisijaisesti naisille. Toki varmasti monella miehellä
on tästäkin kirjasta, voi olla tosi paljon hyötyä. Mutta ehkä silleen niin kuin perinteisesti niin miehissä on ehkä arvostettu enemmän, tai miehiksi identifioituvissa on arvostettu enemmän näitä niin kuin lujia itsemyötätunnon keinoja ja piirteitä, ja niille on annettu ehkä enemmän tilaa, ja sitten taas heille voi olla hankalampi olla sitten lempeä, antaa itsensä olla myös haavoittuvainen ja lempeä ja näin. Mutta sitten taas toisinpäin, niin naisilla on enemmän taas arvostettu sitä lempeyttä ja just se, että me miellytetään ja ollaan niin kuin kaikkien kanssa kaikki hyvin. Ja se äidillisiä, jotka hoivaa niin kaikkia. Eli sitten taas niin kuin monelle naiselle voi olla sama tilanne kuin ainakin itsellä, että me niin kuin nimenomaan kaipaisin enemmän vielä sitä lujuutta sinne myöskin tueksi. Mutta toki se balanssi, koska eri tilanteissa kaipaa eri puolia tästä itsemyötätunnosta. Niin, ja sitten itsemyötätunnon kohdalla ehkä just se, mikä tulee heti mieleen, että tavallaan, tai itse rupesin ajattelemaan, että ehkä se lempeys ja oikea, tai niinku se oikea aito itsemyötätunto on myös sitä lujuutta, että just se, että tavallaan miten nähdään myös se lujuus lempeänä, että se on niinku, ne on molemmat yhdessä. Mutta tästä piti sanoa, että tämän tiedän itse asiassa, että on tutkimuksia siitä, että naiset ovat ehkä vielä vähän enemmän kriittisempiä itselleen kuin miehet. Ja yksi syy on se, että meillä on tapana yksi tämmöinen coping mechanism, mikä se on? Selviytymiskeino. Kiitos, niin on märehtiminen, mikä on tyypillistä naisille, että me lähdetään sitten hirveästi märehtimään, kun tapahtuu jotain tai just ihmissuhteita tai muita. Mutta niin kuin Pauliina sanoi, niin itsemyötätunto toki niin kuin myös miehillä ihan ehdottomasti, että se ei tarkoita sitä, mutta että se saattaa olla vähän yleisempää se kriittisyys naisille. Hyvä. No tähän on nyt sitten listattu vielä tällaisia itsemyötätunnon hyötyjä, ja tässä on vain muutama niistä. Tutkimusta alkaa löytyä jo tosi paljon, eli me voidaan itsemyötätunnon kautta kokea vähemmän stressiä, ahdistusta, masennusta, häpeän kokemuksia ja vertailua muihin. Et me ei myöskään olla aina katsomassa, että no hei, että miten näillä muilla menee ja vertailemassa sitä omaa kokemusta muihin, vaan keskitytään enemmän siihen, että mikä se, niin kuin, missä itsellä on hyvä olla. No sitten taas me voidaan kokea enemmän näitä hyviä, kukoistusta, edistäviä asioita, enemmän onnellisuutta, elämän tyytyväisyyttä, tätä resilienssiä myöskin, eli vaikeissa tilanteissa auttaa meitä ponnahtamaan paremmin takaisin. Koetaan enemmän itseluottamusta ja myöskin fyysistä terveyttä. Eli esimerkiksi niin kuin tällaisia tutkimuksia, että itsemyötätuntoisemmat ihmiset, niin heillä on vähemmän vaikka flunssia. Ihan aika mielenkiintoinen havainto tämä. Ja esimerkiksi parempaan uneen oli myös yhteydessä. Ja sitten taas hyvä uni vaikuttaa meihin tosi monella tavalla. Ja itsemyötätuntoa voi siis opetella, se ollaan mainittu tässä muutamaan otteeseen. Sillä voidaan lieventää sitä kärsimystä, mutta sillä ei mitenkään ole tarkoitus poistaa tai tukahduttaa sitä epämukavaa. Eli esimerkiksi kipua tai epämukavia tunteita ja tilanteita, vaan ne saattaa niin kuin jopa kuulua siihen asiaan. Eli on hyvä muistaa, että kun lähtee harjoittamaan itsemyötätuntoa, niin se saattaa itse asiassa jopa aluksi johtaa sen kärsimyksen kasvamiseen. Koska jos me ei olla oltu läsnä sille kärsimykselle, me ollaan vaikka lakastus jonnekin maton alle sivutettu se kokonaan, niin mehän ei ole välttämättä tunnettu sitä. Ja tämä on nyt, kun tuli alussa sitten kanssa kysymystä, että jos se positiivisuus ei vaikka ole aito, se on nyt pakkopositiivisuutta, niin siinähän voi olla mukana myös sitä, että me just ollaan niin kuin hylätty ja sysätty kokonaan epämukavat tunteet, ja silloin tämä itsemyötätuntokaan ei pääse toteutumaan. Mm. Tähän on ihan hyvä semmoinen metafora, että jos miettii palomiehiä, menee niin kuin sammuttamaan jotain palavaa taloa, niin silloin kun se ovi avataan, niin sieltähän saattaa jopa ne liekit leimahtaa vielä enemmän esille. Eli tavallaan siinä hetkessä, kun me käännetäänkin se itsemyötätunto ja lempöys itsemme kohtaan, niin sitten me ehkä vasta tajutaankin, että hetkinen, että onko mä oikeasti kohdellut itseäni näin kriittisesti. Joten muistutan tästä vielä uudestaan, että myötätuntoa siihen itsemyötätunnon harjoittamiseen tai todellakaan ole sellainen mikään taikapilleri, että otan ne 3 steppiä sieltä ja sitten olet itsemyötätuntoinen, vaan tämä on ainakin itselle ja varmasti muillekin niin ihan elämänmittainen matka. Ja siitä itse kriitikosta ei myöskään niin kuin kannata pyrkiä täysin eroon, tai se ei tarkoita sitä, että me päästäisiin kokonaan eroon siitä sisäisestä paapattajasta, vaan me voidaan enemmänkin ehkä niin kuin tutustua ja ystävystyä sen meidän sisäisen äänen kanssa ja pikkuhiljaa saada se enemmän meidän puolelle.
Tähän on pakko tuoda vielä, mä olen nähnyt tästä paljon keskustelua just tätä uskomusta, että pitäisikö meidän nyt tämän kaiken keskellä vielä olla itsemyötätuntoisia. Jotenkin jos siinä muistaisi just, tai ainakin itse ajattelen näin, että jos siinä muistaa tuon myötätunnon, kun harjoittelee sitä itsemyötätuntoa, niin ei tavallaan ehkä joudu tai tarvi mennä edes tuohon kysymykseen. Koska silloin se voi tarkoittaa sitä, että hei, tänään mä en hemmetti soikoa jaksa itsemyötätuntoa. Ja se on se itsemyötätunnon teko. Että mun ei niinku tarvi suorittaa sitä, sitä ei pidä olla koko ajan tekemässä. Ja just, että se voi kiittää semmoisesta ihan pienestä vaikka, että aina, että sä huomasit, että nyt lähti se sisäinen kriitikko sieltä. Mutta se ei tarkoita sitä, että mä pystyn sen vaikka vaimentamaan tai edes muuttaa sitä päivittäin. Että jotenkin koko ajan siinä se myötätuntomatkassa. Helpommin sanottu kuin tehty, mutta mahdollista. No tässä on sitten listattu vielä muutamia keinoja siihen, että miten itsemyötätuntoa voi harjoittaa. Ja saatte tähän loppuun vielä ihan käytännön keinon. Mutta ensinnäkin se, että me ylipäätään tiedostetaan ne vaikeat hetket, koska ilman sitä niin mehän ei edes voida olla itsemyötätuntoisia. Meidän oman sisäisen puheen harjoittaminen on myöskin yksi keino, että me voidaan ihan niin kuin tavallaan vastata takaisin sillä, että me huomataan, että no nyt siellä se paapattaja lähti taas käyntiin ja mitä ilkeyksiä se siellä nyt tällä kertaa sanoo, niin me voidaan vastata takaisin kyseenalaista, että hei, onko se nyt näin, että jos mä nyt mokaan tässä, niin kaikki lähtee menee ja kukaan ei enää ikinä tule Joelan webinaareihin. No ei se välttämättä kuitenkaan ihan niin ole, että hiljalleen niin kuin haastaa niitä meidän kriitikon sanomia. Sä voit vaikka nimetä sen just joksikin. Ritva Enäkoski, positiivisen psykologian yhdistyksen puheenjohtaja, niin häneltä on ollaan kuultu tämmöinen, että voit kutsua sitä esimerkiksi mulla Maijaksi. Se on musta tosi hyvä, mutta se voisi olla ihan mitä sä ikinä haluatkaan. Ja sitten sillä voi vaikka sanoa, että hei, kiitos taas mulla Maija, että ymmärrän sun pointin, mutta ja sitten lähtee puhumaan sille takaisin. Eli just tämä, että lähtee pikkuhiljaa harjoittamaan sitä puhetta. Sitten meillä on kosketus yhtenä keinona ja siitä päästään vielä tähän loppuun ottamaan vähän tarkemmin. Mutta sitten myös erilaiset läsnäoloharjoitukset. Yksi meidän ihan suosikki, mitä käytetään tämmöisissä itsemyötätunto-ohjelmissa ja tutkimuksissa, on nimeltään rakastavan ystävällisyyden meditaatio. Tämä voi olla joillekin tuttu. Voi olla, että läsnäoloharjoitukset ei ole sulle yhtään tuttuja. Ja jos haluat, niin siis googlettamalla rakastavan ystävällisyyden meditaatio tai loving kindness meditation, niin löytyy erilaisia harjoituksia. Ja myös Joellan blogista löytyy, jos laittaa Joella ja rakastavan ystävällisyyden meditaatio, niin sieltä löytyy. Taitaa olla meninstassakin. Ja sitten muunlaiset myöskin hengitysharjoitukset, no vaikka vähän pidennetään esimerkiksi uloshengitystä, on sellainen hyvä keino, miten me voidaan vähän rauhoittaa sitä kehoa ja myöskin muistuttaa itseämme siitä itsemyötätunnosta. Ja tähän loppuun haluttiin vielä, tai vielä ei ole olla ihan lopussa, päästään puhumaan kohta vielä lisää tätä positiivisen psykologian opiskelusta, mutta haluttiin vielä nostaa tämä meidän kukoistuksen kehys tähän, koska niin kuin lyhyesti mainittiin tuossa alussa, niin itse asiassa itsemyötätunto on sellainen asia, joka liittyy ihan jokaiseen näihin tämän kehyksen osa-alueisiin. Eli siellä me voidaan antaa just enemmän tilaa niille vaikeille tunteille ja kokemuksille, mikä voi johtaa siihen, että me taas koetaan ihan aidosti niitä aitoja, ihania, positiivisia tunteita myös enemmän ja niin kuin aidommin. Sitten esimerkiksi vahvuuksiin liittyy tämä itsemyötätunto, että me ollaan niin kuin hyväksytään ne meidän omat vahvuudet, ja jos me vaikka joskus vähän liiankin innokkaasti käytetään jotain omia vahvuuksia ja ylikäytetään vahvuutta, niin siinäkin se itsemyötätunto on apuna. Kuten Netta mainitsi, niin meidän sivuilta löytyy myös tämmöinen luonteen vahvuudet ja positiivinen psykologian webinaarin tallenne. Jos et ole vielä katsonut, niin suosittelen, koska sit voit miettiä myös, että hei, että miten tämä itsemyötätunto soveltuu tähän vahvuusajatteluun. Ja toi on hei, hyvä vastaus myös Pian kysymykseen, koska tältä tuli, että entä jos tuntee oikeasti itsensä huonoksi jossain osa-alueella, on huono keskittymiskyky välillä, että osaa rakastaa itseään siinäkin tilanteessa, pitääkö vain hyväksyä heikkoutensa. Niin yksi keino, kiitos tosi hyvästä kysymyksestä, niin on just tämä, että tutustuu enemmän vielä niihin vahvuuksiin, koska aika usein me voidaan pystyä jopa kompensoimaan jotakin heikkoutta jollain vahvuudella. Ja sitten mä väittäisin, että itsemyötätunto kyllä tuo myös sitä, että
just nauroin tuossa ennen Pauliinalle, että vitsi, että mä oon vaan niin yli, niin kuin, ja me ollaan kyllä molemmat, niin ylioptimistisia aikataulujen suhteen. Jotenkin aina ajatellaan, että kaikki tapahtuu paljon nopeampaa, niin jotenkin se, että toisaalta myös niin kuin hyväksyy sen, mutta sitten yrittää rakentaa niin kuin muita juttuja sen mukaan, joka tukee tavallaan sitä, mutta ei tarvitse lähteä niin kuin piiskaan itteensä siitä omasta heikkoudesta. Et olikohan se äiti niin kuin esitti just jotenkin hyvän kysymyksen, musta se oli tosi hyvä, että tavallaan, että mikä siinä on, että jos vaikka joku oma heikkous tulee esille, niin me jotenkin jäädään siihen, että mun pitäisi nyt muuttaa tämä ja mun pitäisi pystyä tähän. Minä jos vaikka Pauliinalla onkin sitten, se onkin parempi siinä ja sitten taas mä voin keskittyä johonkin vahvuuteen. Mutta siis tämä ei ole helppoa, mutta vahvuudet ja itsemyötätunto, niin siinä suosittelen Pia tutustumaan niihin vielä enemmän. Sitten täältä löytyy tämä ihmissuhteiden osa-alue ja tästä saatiinkin jo niin kuin esimerkkiä siitä, että miten ihmissuhteissa no sekä sitä lujaa että sitä lempeää itsemyötätuntoa, niin todella, todella monia tilanteita ja hetkiä, että vaikka tämä ihmissuhteet on se ehkä tämän mallin tärkein ja merkittävin osa-alue hyvinvoinnin kannalta, niin se voi myös olla tosi haastava. Ja niissä haastavissa hetkissä niin se itsemyötätunto ehdottomasti hyvänä tukena. Ja vahvistaa ihmissuhteita. Että se voi auttaa ymmärtää, täällä Leena kirjoittikin myös, että hitsi miten hyvältä tuntuu lukea, miten samanlaisia ajatuksia muilla on kuin itsellä. En olekaan outo ja heikko. Ihana kuulla. Tämä on just tämä jaettu ihmisyys. Me kaikki, kun meillä on kaikilla ne omat haasteemme tavallaan. Et ole yksin näiden ajatusten kanssa, et varmasti. Et todella. Ja sitten just tämä tämmöinen vahvistaa sekä sitä itsemyötätuntoa, mutta sitten sitä kautta myös ymmärrystä ja myötätuntoa muita kohtaan. Ja voi niin kun ottaa meidän ihmissuhteita kukoistamaan. No sitten merkitykseen, aikaansaamiseen liittyy myös, että me voidaan esimerkiksi nimenomaan aikaansaada niitä meille merkityksellisiä päämääriä. Ehkä niin kun vielä rohkeammin elämme ja omien arvojen mukaisesti myöskin. Ja sitten tämä elinvoimaisuus, no esimerkiksi se, mitä nostit siitä kehon kuvasta, niin ehdottomasti se on niin kuin monille, varsinkin nuorelle ihmiselle, voi olla haasteita sen oman kehon kuvan kanssa, niin itsemyötätunto tosi hyvä työkalu myös sen oman kehon kuvan niin kuin hyväksymiseen ja siihen, meillä olisi sellainen myönteinen ja lempeä kuva itsestämme omasta kehosta. Joo, musta jotain löytyy ennen mitä 2013 vuotta yhtään kuvaa, missä mä hymyilisin sillä tavalla, että mun hampaat näkyy, koska mä olin niin kriittinen ja suorastaan vihasin hampaitani. Ja mitä enemmän on treenannut itsemyötätuntoa, ja toki varmasti ikä ja kaikki, mutta väitän, että tosi voimakkaasti just nämä eri keinot, niin on taas sanonut sitä, että nykyään musta ei kauheasti löydy kuvia, missä mä en hymyile hampaat näkyvillä. Ja se on kyllä niin kuin tosi paljon vahvistanut oikeasti myös just tuota kehokuvaa. Tai sen hyväksymistä. Kiitos kun jaat. No sitten vielä muutama sana itsemyötätunnosta elämän vastoinkäymisissä. Eli tosiaan tämä itsemyötätunto, kun meillä on se jana siinä alussa, miinuspuoli, pluspuoli, niin tämä itsemyötätunto on kyllä sellainen, mikä ehdottomasti siellä janan miinuspuolella ja niissä haasteissa vastoinkäymisissä niin auttaa ja on tukena. Eli itsemyötätunto voi suojata kärsimyksen negatiivisilta vaikutuksilta, kuten siltä ahdistukselta ja masennukselta ja stressiltä. Ja tämmöisen pitkäaikaistutkimuksen, eli siinä on seurattu niin pidempään aikaan näitä tutkittavia, niin sen mukaan itsemyötätunto auttaa meitä pitkässä juoksussa vähentämällä koetun stressin negatiivisia vaikutuksia. Vaikka me koettaisiin sitä stressiä, niin me ei välttämättä koeta niitä samoja negatiivisia vaikutuksia siitä. Ja tämä johtuu siitä, että itsemyötätuntoiset ihmiset on halukkaampia kokemaan myös niitä vaikeita tunteita ja tunnustamaan näiden merkityksen. Eli tämä asia täällä nousee vielä esille, että juurikin se, että me annetaan myös tilaa niille vaikeille kokemuksille ja tunteille. Niin, että me oikeastaan mainittiin tämä jo, että on myös fyysisiä vaikutuksia, mutta on siis tutkittu, että itsemyötätunto suojaa myös vastustuskykyä ja edistää meidän fyysistä terveyttä vähentämällä kortisolia ja lisäämällä sydämen sykevälivaihtelua. Eli itse asiassa erittäinkin suuria vaikutuksia meidän terveyden kannalta. Ei ollenkaan turha työkalu. Hei, sitten päästään vielä yhdelle mielen kuntosalille. Ja tämä kosketus me jo mainittiin yhtenä keinona, mitä kautta voi lisätä itsemyötätuntoa. Ja me voidaan lisätä sitä joko sitä lempeää puolta
tai sitä lujaa tai tukea antavaa puolta. Eli sä voit nyt kokeilla näitä. Tässä on muutamia ehdotuksia, miten näitä voisi lisätä, näitä eri puolia tästä itsemyötätunnosta. Ja kannattaa kokeilla ehkä vähän eri keinoja tai eri asentoja, että mikä just sulle tuntuu oikealta ja sopivalta. Mutta tässä on nyt muutamia esimerkkejä, että jos sä kaipaat sitä lempeyttä ja sitä niin kun lempeää itsemyötätuntoa, niin niissä hetkissä voi vaikka toimia sellainen, että sä halaat itseäsi, tai sä silität sun omaa kättä, tai jotain muuta kehon osaa, vaikka poskea, tai sit sä laitat kädet sydämen päälle ja tunnustelet sitä. Ja näitä voi kokeilla sillä vaikka 15 sekunnin ajan ja vähän tunnustella, että mikä on sellainen keino, mikä toimii just sulle. Tai sitten näitä tukea antavia keinoja, jossa kaipaat just sitä, että niitä rajoja tai sitä että otat itsellesi niitä asioita, mitä just kaipaat siinä hetkessä, tai sitä motivaatioa, niin esimerkiksi sä laitat sun nyrkin sydämen päälle ja toinen käsi siihen päälle. Tai sitten sä puristat sun omaa kättä. Toki ei ehkä niinku liian lujaa, mutta se, että ehkä oot sillä vähän niinku tukena. Niinku lujasti lempeästi. Lujasti lempeästi puristat. Tai sitten laitat lanteille molemmat kädet ja saat oikein sellaisen niinku vahvan, hyvän asennon. Niin sä voit kokeilla näitä eri keinoja ja toivottavasti sieltä löytyy joku keino, joka toimii just sulle. Ja ihana, jos jaatte vielä sinne vaikka, että miltä tämä tuntui. Kokeilla ihan tällaisia fyysisiä keinoja kosketuksen kautta lisätä tätä itsemyötätuntoa. Mun on ihan pakko jakaa täältä Tarmon kommentti. Tämä oli niin asian ytimessä. Ihmisen ongelma on, että me voimme kuvitella täydellisen minän, täydellisen sinän, täydellisen lapsen, täydellisen esimiehen, täydellisen puolison. Vaikka hauskempaa, mielenkiintoisempaa, jopa kauniimpaa on epätäydellisyys. Ja tässä vertauksena vielä metsän puut. Siis kiitos. Tämä juurikin tämä, että jotenkin oikeasti epätäydellisyyshän on todella kaunista ja jotenkin sitä niin kuin paljon sen tuossa alussa, että jos vaikka mokailee tai jotain, niin siitä tulee melkein niin kuin aidompaakin, että jos sen pystyy tekemään silloin itsemyötätunnolla ja muistamaan juuri tämän, että meissä on kaikista, me ollaan epätäydellisen täydellisiä ja se on näin ja ei tarvitse niin kuin, tai lähestyä sitä itsemyötätunnolla, ei tarvitse ajatella, että pitäisi olla sitä sun tätä, jos ei halua. Ja jos haluaa nähdä sen jopa tämmöisenä. Tulee mieleen tämä japanilainen ikigai, on se ikigai tai tämmöinen taidemuoto, että kun joku vaikka maljakko menee rikki, niin sitten se tiettykö kootaan sillä tavalla, että se ei ole ikigai, se on kintsugi. Ikigai on toinen mielenkiintoinen, että joo, se on eri asia, mutta anyways, pointtina se, että siinä... Nyt saadaan mukaan. Laitetaan se kulho, niin kuin paikataan uudestaan tämmöisillä kultaisilla rajauksilla. Siitä tulee jopa kauniimpi kuin ennen. Eli epätäydellisenä se on todella kaunis. Ja ihanaa Niina kuulla, että hei, tämä halailu ja silittely oikeasti tuntuu ihan hyvältä. Koska tämä voisi ehkä kuulostaa sen, että no mitä hittoa, mä rupean itteni täällä nyt silittelemään. Tai tuntuu vähän oudolta, tai voinko mä tehdä näin. Tai ehkä suomalaisille varsinkaan välttämättä aina semmoinen, että nyt halaan itseäni vaikka jossain julkisella paikalla. Mutta itse asiassa siinä vielä niin kuin tämmöisenä lopetuksena itsemyötätunnalle, niin esimerkillähän me myös sitäkin viedään eteenpäin. Niin on tutkittu, että vaikka se, että jos mä osaan harjoittaa itsemyötätuntoa, ja just tämä, mistä Tarmo puhuu, että en tavoittele täydellisyyttä, vaan näen ehkä sitä epätäydellisyyttä jopa kauniina, niin se todennäköisemmin tietysti mun lapsi on itsemyötätuntoinen ja vie sitä eteenpäin. Ja itse asiassa mä oon muutamia ihmisiä tavannut, jotka on kokenut, että heillä itsemyötätunto on tosi vahva ja he pystyvät samaistumaan tähän kriitikkoon. Ja jokainen heistä on sanonut yhtenä syynä sen kasvatuksen, että perheessä on ollut tosi itsemyötätuntoinen ilmapiiri. Mutta sen ei tarvitse olla perhe, vaan me voidaan myös toisillemme tuoda sitä myötätuntoa ja näyttää itsemyötätunnon esimerkkiä. Juurikin näin. Ja tähän on oikeastaan hyvä alkaa lopettelemaan tätä itsemyötätunnon osuutta. Tällainen Chris Germer, joka on myös paljon tutkinut näitä teemoja, niin on todennut, että yksi itsemyötätunnon hetki voi muuttaa sun päiväsi kulkuun. Monta itsemyötätunnon hetkeä voi muuttaa sun koko elämän. Ja ainakin itse uskon vahvasti tähän ja juurikin siihen, että se on se elämän mittainen matka. Tämä on erittäin hyvin sanottu ja allekirjoitan sen myös.
Ja hei, kiitos. Täällä tulee vielä kommentteja ja kysymyksiäkin. Ja meille saa laittaa kysymyksiä hei myös jälkeenpäin, jos tulee mitään sellaista mieleen, mihin ei olla vastattu täällä nyt. Nyt varmaan aika lailla ollaan sivuttu ainakin suurinta osaa näistä. Ja täällä tulee, mistä tallenne löytyy. Tallenteesta tulee sitten myöhemmin vielä, se tulee viestinä, sähköpostina. Jees, mutta mä luulen, että nyt ihanaa, kun olette lähtenyt hei näin aktiivisesti mukaan, tehnyt harjoituksia, jakanut teidän kokemuksia, ollaan saatu kokea todella tämä tällainen, mulla on ainakin semmoinen olo, että myötätuntoinen ja itsemyötätuntoinen jaettu läsnäolon hetki teidän kanssanne. Tässä hyvä työkalu, kannattaa tutustua lisää ja nyt sitten teille, jotka olette kiinnostuneita ihan opiskelemaan lisää itsemyötätunnosta ja positiivisesta psykologiasta, niin hyppäämme seuraavaksi sen esittelyyn ja siihen aiheeseen. Kyllä, eli kannattaa jäädä sinne langoille, jos haluat kuulla vielä lisää positiivisen psykologian opiskelusta. Ja kiitos teille muille, jotka siellä kiittelette ja joiden pitää lähteä. Ja kiitoksia. Tosiaan tallenne tulee, joten opiskelumahdollisuudesta voi sitten myös te, jotka siellä joudutte lähtemään, niin katsomaan myöhemmin. Kyllä. Ja itse asiassa jokainen voisi myös miettiä, jos olet nyt jo poistumassa, tai tähän väliin pieni miettimistä, että mikä on joku yksi hyvä asia, jonka vuoksi kannatti tänään tulla, tai mikä on joku yksi juttu, minkä sä viet käytäntöön. Mutta hei, siirrytään sitten ensinnäkin vielä ennen kuin poistut, niin meillä on tulossa lisää webinaareja tässä syksyn mittaan. 7.10. puhutaan johtajuudesta ja positiivisesta psykologiasta. Ehdottomasti positiivisella psykologialla paljon annettavaa johtajuuteen. Ja sitten vielä joulukuussa päästään tähän ihmissuhteiden osa-alueeseen, eli ihmissuhteista ja positiivisesta psykologiasta puhutaan. Eli kaikille lämpimästi tervetuloa myös silloin kuulolle. Ja me mainittiin jo esimerkiksi tämä vahvuuswebinaari, mikä ollaan aiemmin pidetty. Muitakin webinaareja ja muita ilmaistuotteita löytyy tällaisesta osoitteesta kuin joilla.com/ilmaistuotteet, eli sinne vaan uppoutumaan ja opiskelemaan lisää positiivisesta psykologiasta. Ja ihana, sieltä tulee konkreettisia juttuja, mitä viette mukananne. Ja kun viette mukananne, jos haluatte, jos otatte jakaa näitä jossain somessa tai muualla, niin tässä vielä löytyy näitä meidän linkkejä ja saa tagata meitä, niin mielellään nähdään, että miten ne lähtevät eteenpäin tai mitä ajatuksia tulee. No sitten, haluatko opiskella ja oppia lisää positiivisen psykologian teoriaa ja totta kai niitä konkreettisia työkaluja myös? Niin me tullaan nyt vielä puhumaan tällaisesta uudesta mahdollisuudesta opiskella positiivista psykologiaa tässä syksyllä. Eli positiivisen psykologian perusteet-kurssi järjestetään nyt ihan ensimmäistä kertaa syksyllä. Kerrotaan siitä vielä kohta tarkemmin, että mitä se sisältää, mitä se käytännössä tarkoittaa. Mikäs sen parempi ajankohta kuin tämä kohta pimenevä syksy? Ja sitten meiltä on myös paljon kyselty tällaisia erämaksumahdollisuuksia meidän koulutuksiin, niin meillä on myös ilouutisia siitä näkökulmasta, eli uusia mahdollisuuksia, erämaksumahdollisuuksia tarjolla, jotta tämä kouluttautuminenkin mahdollistuisi mahdollisimman monelle. Tässä olikin sitten jo nämä webinaarit ja ilmaistuotteet, mitkä mainitsin aiemmin. Me mainittiin tuossa alussa jo hieman, että millaisia koulutuspalveluita meillä on, mutta muun muassa löytyy tämä Kohti kukoistavaa elämää -verkkokurssi, joka on tämmöinen 8 viikon verkkokurssi, ja siitä löytyy lisätietoja meidän nettisivulta. Mutta sitten meillä on tämä meidän uutukainen, eli positiivisen psykologian perusteet-kurssi, joka on sitten tavallaan näiden väliltä, kun sitten meillä on tämä 8 kuukauden laajempi tämmöinen Positive Psychology Practitioner, mutta tämä positiivisen psykologian perusteet, niin siinä pääsee ikään kuin tutustumaan ja testaamaan tätä PPT-koulutusta. Kyllä, ja nyt ensimmäistä kertaa järjestetään tälleen syksyllä, että pääsee testailemaan ja tutustumaan, uppoutumaan positiivisen psykologian perusteisiin ja myönteisyyden osa-alueeseen tästä kukoistuksen kehyksestä. Ja hei, ensimmäistä kertaa koskaan tämä tehdään myös niin, että siellä pääsee vähän tutustumaan tähän PPP-koulutusporukkaan ja heidän kanssaan myös verkkotapaamiseen. Kyllä.
Ja sitten tosiaan meillä on myös tämä 8 kuukauden mittainen PPP-koulutus, ja täälläkin oli joitain ihania kuulijoita paikalla. Ja tämä starttaa 4 kertaa vuodessa, seuraava syyskuun alussa, ja sitten on marraskuun alussa, ja sitten taas helmikuussa ja huhtikuussa, eli 4 starttia vuodessa. Ja tarjolla on myös tämmöinen oma starttivaihtoehto, eli pääsee oikeastaan milloin vaan myöskin aloittamaan opinnot, ja pystytään räätälöimään opinto-ohjelmia. Ja sitten myöskin tämä positiivisen psykologian perusteet on todella hyvä sellainen keino, jos olet ehkä miettinyt, että voisit olla kiinnostunut näistä laajemmista opinnoista tai haluat vähän tutustua meidän koulutustyyliin tai vähän tutustua, että millaista tämä positiivinen psykologian opiskelu Joylalla on, niin se on erittäin hyvä reitti myöskin tuonne PPP-opintoihin. Ja toki sitten yrityksille tehdään myöskin erilaisia valmennuksia ja kokonaisuuksia, eli jos on jotain sellaisia tarpeita, niin ehdottomasti rohkeasti vaan yhteyttä ja tosi mielellään tullaan kouluttamaan vaikka sun organisaatioon myöskin. Ja nyt mun on kyllä pakko nostaa hei täältä, kun aina jaksaa ihmetyttää, kun meidän upeat opiskelijat tulevat kuuntelemaan myös näitä webinaareja, vaikka heille on paljon aihetta siellä itse koulutuksissa, niin Maarit täällä kommentoi, että koulutuksessa tällä hetkellä opiskelevana voin kertoa, että huhtikuussa alkanut matka on mullistanut elämäni sekä työelämässäni että yksityiselämässä. Suosittelen lämpimästi kaikille, jotka ovat miettineet lähteäkö Joylan matkaan. Voi kiitos Maarit, ihana kuulla. Ja kiitos kun jaat ja kiitos kun olet täällä. Kiitos. Mutta hei, mennään sitten tarkemmin siihen, että mikä tämä positiivisen psykologian perusteet-kurssi on. Eli tämä on tosiaan uusi kurssi, joka johdattaa sinut hyvän elämäntieteen perusteisiin ja esittelee positiivisen psykologian tutkittuja työkaluja. Tosiaan tutkimukseen pohjaa tämä kaikki. Tämä suoritetaan kokonaan verkossa ja seuraava startti alkaa tosiaan 1.9. ja siinä on 2 kuukautta aikaa uppoutua positiivisen psykologian perusteisiin ja johdantoon ja sitten myönteisyyden teemoihin. Ja käytännössä tämä kurssi sisältää videoluentoja, työkirjoja, sen lisäksi 4 tällaista live-verkkotapaamista, josta saa myös tallenteet. Eli tässä on nämä päivämäärät jo esiteltynä, mutta jos et pääse paikan päälle, niin saat myös jälkikäteen tallenteen. Tämä toteutetaan yhteistyössä Tampereen kesäyliopiston kanssa. Ja tämä on nyt sitten tämän meidän suositun 8 kuukauden mittaisen PPP-koulutuksen niin kuin alkuosa. Eli niin kuin mä sanoin, niin tämä on myös hyvä tapa päästä pikkasen jo uppoutumaan, kuulemaan lisää, oppimaan lisää positiivisesta psykologiasta, saamaan niitä työkaluja ja samalla ehkä sitten, jos on miettinyt vaikka sitä, että jatkaisin pidempiin opintoihin, niin pääsee vaikka kokeilemaan sitä, että hei, että miltäs nämä opinnot tuntuvat. Yes. Täällä myös Maria, joka on PPP-koulutuksen käynyt, niin suosittelee koulutusta kaikille. Kiitos myös sinulle, Maria. Oi, kiitos Maria. Ja sitten saatat pohtia, että kenelle tämä koulutus on sopiva, niin meidän koulutuksissa on opiskellut muun muassa, no sanoisin, että oikeastaan todella laajasti eri alojen ammattilaisia. Eli jos kysytään, että kenelle positiivinen psykologia niin kuin sopii tai on tärkeää tai kuka siitä hyötyy, niin mä sanoisin, että kaikki ihmiset hyötyvät siitä. Mutta aika paljon meillä on ollut esimerkiksi valmentajia, esihenkilöitä, erilaisia eri alojen asiantuntijoita, meillä on ollut vaikka juristeja, IT-alan ihmisiä, siellä on ollut psykologeja, lääkäreitä, todella laajasti laidasta laitaan. Joo, on tosi laajasti laitaan niin kuin tällainen ammatin tai koulutuksen kautta, mutta sitten tietysti myös elämäntilanteiden, että on nuoria ja on jo eläkeikäisiä ja tässä tulee just tämä, että oikeasti niin kuin sopii kyllä tilanteeseen ja meidän opiskelijatkin esittää useasti kysymyksiä, että kelle positiivinen psykologia ei sovi ja kyllä pitää niin paikkansa. Mutta sitten moni on tietysti työelämässä ja moni tuleekin itse asiassa yritysten tai organisaatioiden kautta tai sitten meillä on myös yrittäjiä ja sitten tietysti ihmisiä, jotka tulee yksityisesti ja joskus toiset saattaa sanoa, että tulee hakemaan tavallaan, niin kuin tuossa itse asiassa kävi tuossa äskeisestä Maaritin kommentistakin, niin että
okei, joku tulee ehkä sellainen, että haen omaan elämään sitä tietoa ja taitoa, tai sitten nimenomaan sinne työelämään, mutta aika usein käy noin, että saa sitä molempiin, ja moni sitä haluaakin. Kyllä, ja niin kuin huomattiin tässä webinaarissakin, niin porukka on ympäriltä Suomea, jopa ulkomailta, niin kuin verkossa ollaan, niin todella joustavaa opiskelua, ja voi osallistua mistä tahansa. Ja tämä koulutus nyt, tämän kyseinen koulutus suomeksi tarjolla. Ja tässä on myöskin yhden ihanan meidän opiskelijan kommentti, eli Pian kommentti, että Joylan positiivisen psykologian koulutus mullisti tietyllä tavalla elämääni ja tapaani ajatella. Koulutus on heittämällä paras koulutus, johon olen tähän mennessä osallistunut. Siinä on kyllä taas Pia. Erittäin kauniisti sanottu ja pakko vetää linkkiä tuonne itsemyötätuntoon, että tiedän, että monille meistä saattaa olla myös vaikea vastaanottaa positiivista palautetta. Ja huomaa, että itsemyötätunto lisää myös sitä, että on kyllä monesti, kun on lukenut, niin saattaa ekana tulla just semmoinen, että no niin varmaan, tai tarkoittaako se sitä oikeasti? Ja no ei se nyt ainakaan sun ansio on. Mutta siis itsemyötätunto tuo sitä, että pystyy näitäkin vastaanottamaan. Ja todellakin niin oikeasti positiivinen psykologia aiheena. Ja kyllä meidän erinomainen koulutus on sellainen, että sillä voi tosi suuresti ja vaikuttavasti, niin kuin näissä kommenteissa on käynyt ilmi, niin vaikuttaa sekä sinne omaan että työelämään. Moi, kiitos, tää tulee lisää näitä ihania. No sitten vielä verkko-opiskelusta muutama sana. Eli tosiaan Joylan on reilu 5,5 vuotta nyt ollaan jo toimittu ja ihan alusta asti tosi vahvasti verkossa. Eli ollaan jo useampia vuosia panostettu paljon verkkokoulutusten toteuttamiseen ja sinänsä on onni onnettomuudessa, että jo ennen tätä pandemiatilannettakin, missä nykyään eletään, varmasti monelle tuttua tämmöinen verkossa työskentely, niin ennen sitä jo tehtiin tosi paljon verkossa. Ja tämmöinen palautekysely, mitä tehtiin meidän opiskelijoille jossakin noin vuosi sitten suunnilleen, niin heidän näistä kyselyyn vastanneista niin 100% suositteli sitä meidän laajempaa VVP-koulutusta heidän ystäville. Ja kuten sanottu, niin tämä perusteet-koulutus on nyt sitten alkuosa siitä laajemmasta kokonaisuudesta. Me tehdään myös jatkuvaa tuotekehitystä, kehitetään materiaaleja, sisältöjä, toteutustapaa, kaikkea eteenpäin ja kerätään koko ajan sitä uutta tutkimustietoa myöskin mukaan. Ja alusta asti ollaan tehnyt sitä yhdessä meidän opiskelijoiden kanssa. Kyllä, eli vahvasti ollaan myös kuulolla siihen suuntaan. Ja ehkä erityisvahvuutena nostaisin esille vuorovaikutuksen ja me ollaan valittu esimerkiksi nämä järjestelmät ja opiskelualustat ja muut sen perusteella, että mahdollisimman hyvin tukisi tätä vuorovaikutusta, koska niin kuin puhuttiin tuossa jo siitä, että meillä on tosi laaja kirjo erilaisia ihmisiä mukana koulutuksissa ja monet puhuukin siitä, että se on yksi koulutuksen rikkauksia, kun pääsee jakamaan ajatuksia eri ihmisten kanssa, jotka tulee vähän eri taustoista ja näin poispäin, me päästään oppimaan tosi paljon toisilta. Eli meillä on usein tosi aktiivista keskustelua verkkoalustoilla, myöskin näissä verkkotapaamisissa, mitä pidetään livenä, siellä pääsee jakamaan ajatuksia. Ja sitten esimerkiksi opiskelukavereiden kanssa myöskin jakamaan paljon ajatuksia. Ja tuosta verkosta tuli itse asiassa myös tuolla chatissa aiemmin kommenttia opiskelijoilta, että vaikka on verkossa, niin kokee, että on tosi paljon sitä vuorovaikutteisuutta. Ja tässä nyt Maija Kaukosen kommentti myös, että olen kiitollinen, että Joylan positiivisen psykologian koulutus toimii niin sujuvasti verkon kautta. Vuorovaikutus on joku paljon vilkkaampaa kuin jos kävisi tavallisilla luennoilla. Tämä on kyllä mielenkiintoinen näkökulma, koska sitten esimerkiksi tämmöinen verkko-oppimisympäristö on siellä aina saatavilla myöskin, että tavallaan voi käydä sitä keskustelua, kun juuri itselle parhaiten sopii. Ja vielä mainitsen, kun tämä kirja on niin laaja, ketkä tätä opiskelee, että Maija on KV-ympäristön suojelu- ja kehitysyhteistyöasiantuntija WWF:llä. No sitten tähän on vielä poimittuna ja käsiteltävät teemat, eli yhtenä isompana aihealueena on johdatusta positiiviseen psykologiaan, eli päästään vielä syvemmin siihen, että mikä tämä positiivisen psykologian tieteen alana on, miten se on syntynyt ja mitä se tutkii, miten tämä ala kehittyy. Päästään puhumaan positiivisen psykologian toisesta ja kolmannesta aallosta muun muassa. Ja aiheina on erilaiset hyvinvoinnin mallit, onnellisuuden tutkiminen,
Sitten käydään alan keskeisiä käsitteitä ja myöskin positiivisen psykologian interventioita, eli juuri niitä keinoja, että miten me voidaan viedä käytäntöön positiivisen psykologian oppia. Ja toisena aiheena on sitten myönteisyys ja tunnetaidot, eli tämän kukoistuksen kehyksen ensimmäinen osa. Siellä puhutaan siis tunteista ylipäätään, tunnetaidoista, myöskin myönteisistä tunneista tarkemmin ja niiden hyödyistä. Puhutaan niistä epämukavista tunteista ja myöskin tunteiden tällaisesta moniulotteisuudesta. Ja sitten on kiitollisuudesta oma vierasluentonsa ja optimismista ja vielä onnellisuudestakin asiaa. Todella mielenkiintoinen ja erittäin tärkeä osa-alue tämä. Ja mainitsen vielä, että sitten tämä pidempi PPP-koulutus, 8 kuukauden mittainen, niin siellä sitten jatketaan tämän kehyksen mukaisesti, eli uppoutumiseen, ihmissuhteisiin ja näihin muihinkin osa-alueisiin, niin pääsee siellä sitten vielä jatkamaan halutessaan. Täällä tuli kysymys, että saako siitä todistuksen, niin kyllä saa todistuksen. Ja sitten täällä kysytään, että millainen lopputyö tehdään koulutuksessa. Tässä perusteissa ei tehdä lopputyötä, mutta sitten tässä pitkässä PPP-koulutuksessa tehdään lopputyö. Ja koska tutkimuksetkin sen osoittaa, ja mitä mainittiin, että meille se on tärkeää myös niin kuin kaikissa meidän koulutuksissa, ja niin kuin tekin olette päässeet mieleen kuntosaleille, että sen tutkitun tiedon lisäksi oikeasti itse lähdetään niin kuin testaamaan, niin tässä lopputyössä pääsee sitten testaamaan tai jopa vähän niin kuin tuunailemaan ja luomaan tai kehittelemään itselle sopivia tämmöisiä interventioita, joilla käytännössä katsoo, että miten positiivisen psykologian harjoitukset vaikuttaa sun elämään tai jos haluat vaikka viedä sitä onkin työyhteisöön tai vaikka kaverin kanssa lähteä tekemään jotain tämmöistä harjoitusta. Juurikin näin, ja itsemyötätunto voi siellä olla. Kyllä, esimerkiksi yksi erittäin hyvä teema. No, tähän on vielä listattu muutamia meidän koulutusten kantavia periaatteita, myöskin tässä Perusteet-kurssissa, niin tosiaan kaikki on tieteeseen perustuvaa. Toki niin kuin mainitsin webinaarin alussakin, niin hyvään tieteeseen myös kuuluu semmoinen pieni kriittisyys ja kyseenalaistaminen, ja tuodaan sitäkin paljon esille, että sekin kuuluu niin kuin hyvään tieteeseen, että sitä kautta kun me katsotaan asioita eri näkökulmista, niin voidaan myös niin kuin päästä eteenpäin ja löytää uutta ja kehittää niitä asioita. Ja pakko lisää tuohon niin kuin yksilön näkökulma myös, että just se, että vaikka tieteessä tutkitaan jotain tiettyä harjoitusta tai muuta, niin me painotetaan sitä, ja tämä pätee nyt myös tähän itsemyötätuntoon, mistä on puhuttu. Että me ollaan kaikki erilaisia, meille toimii myös vähän eri asiat, eli se on myös tosi hyvä sit tutkailla just sitä, että mikä susta tuntuu hyvältä ja mikä toimii sulle. Ja todellakin päästään sinne mielen kuntosaleille myös tällä kurssilla, eli koulutus on käytännönläheinen ja saa niitä konkreettisia keinoja, miten viedä oppeja käytäntöön. Ja koulutus on sen lisäksi valmennuksellinen, meillä on molemmilla valmentajatausta ja meidän muillakin kouluttajilla, ja ehdottomasti painotetaan sitä, että miten saat opit vietyä käytäntöön. Vuorovaikutteisuudesta puhuttiin tuossa jo, ja myöskin joutavuus on ehdottomasti yksi asia, koska me toimitaan verkossa, siellä on valmiiksi videoituja, luentoja ja materiaaleja, niitä voi katsoa oman aikataulun mukaisesti ja sieltä, mistä paikasta haluaa, kunhan on toimiva nettiyhteys. Ja tosiaankin näitä live-tapaamisia on sitten se 4 kappaletta Perusteet-kurssilla, mutta jos niihin ei pääse paikalle, niin voi myös katsoa tallenteet jälkikäteen. Ja sen lisäksi meillä on tarjolla sekä päiväryhmä että iltaryhmä, eli myöskin sen oman aikataulun mukaan voi sitten katsoa, että mihin tapaamiseen tulee mukaan. Ja koulutus on monipuolinen. Meillä on tosi monipuoliset koulutusmateriaalit. Sieltä löytyy just videoita, tehtäväkirjaa, siellä on tämmöisiä lisätehtäviä, siellä on harjoitteita. Sitten meillä on näitä yhdessä oppimistilaisuuksia siellä verkkotapaamisissa ja niin kuin monia eri tapoja oppia myöskin näitä asioita. Ja ehkä viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, niin halutaan nostaa vielä meidän yhteisöä. Eli tosiaan tässäkin kuvassa näkyy tällaisia meidän ihania upeita opiskelijoita, ja ollaan alusta asti haluttu kerätä yhteen positiivisen psykologian äärellä niin kuin siitä kiinnostuneet ja esimerkiksi meidän opiskelijat omaan yhteisöönsä. Ja jos se yhteisö, mihin pääsee siellä omalla kurssilla, niin on ihan varma, että sieltä voi löytää jopa uusia ystävyyksiä, tai ainakin monelle on niin käynyt, tai niin kuin todella mahtavia ihmisiä, kenen kanssa pääsee
ehkä se, että niinku samanhenkisten ihmisten kanssa pääsee kerääntymään. Se ainakin samasta asiasta kiinnostuneen. Se on ihan hyväkin, että siellä voi olla vähän eri näkökulmia, mutta samasta asiasta kiinnostuneen kanssa tämmöisten teemojen äärellä. Ja yhteisö ei siis ole pelkästään siinä omassa koulutuksessa, vaan sitten pääsee mukaan myös meidän laajempaa yhteisöä, muun muassa tapahtumiin, missä voi sitten tavata myös muita opiskelijoita tai valmistuneita. Ja sitten mä luulen, että me ollaan käyty jo aika iso osa näistä läpi, että mitä tällä kurssilla saa, mutta mainittakoon tässä nyt vielä myös tämä, että tosiaan kouluttajat vetää siellä sitten tälle porukalle yhteiset tämmöiset vapaa-valintaiset verkkotapaamiset, jota on 3 kappaletta. Itse asiassa 4 kappaletta. Tässä on nyt pieni virhe. Tänne on jäänyt pieni virhe. Eli 4 kappaletta yhteensä. Ja näistä saa sitten myös tallenteet, eli jos ei pääse paikalle, niin voi sen katsoa toki jälkikäteen, mutta niihin kannattaa sen yhteisöllisyydenkin takia, just niin kuin ollaan nähty täällä, että kun toiset jakaa, niin usein saa sellaisia aha-elämyksiä ja kivoja fiiliksiä, niin kannattaa kyllä ehdottomasti tulla paikan päälle. Ja totta kai meidän tuki ja asiakaspalvelu. Ja hei, tässä kun mainittiin tuo kysely, tyytyväisyyskysely, mikä tehtiin, niin siellä myös kysyttiin, että mikä koulutuksessa on parasta, ja siitä on koottu tämmöinen sanapilvi, ja sieltä nyt nousee ihan suurimpina sisältö, se tieteellisyys, kouluttajat, luennot, tämä yhteisö isona ja just tuo ilmapiiri, mikä liittyy siihen. Ja joku kysyi lopputyöstä, niin jos ajattelee, että koko PPP-koulutusta, niin lopputyöstä myös tykätään, koska siellä pääsee tekemään näitä harjoituksia. Ja materiaalit tietysti tuolla kanssa niin kuin ylipäätään. No sitten joitain saattaa kiinnostaa, että mitä tämä maksaa ja mitä niin kuin käytännössä tarkoittaa, niin tämän perusteet-kurssin hinta on 690 €. Ja meillä on muutamia maksuvaihtoehtoja, nyt ihan uusi maksuvaihtoehto myös tarjolla. Eli sä voit maksaa 1 tai 2 erässä ilman lisäkuluja. Ja sen lisäksi uutena, koska tätä on meiltä nimenomaan toivottu ja kysytty, tällaista erämaksumahdollisuutta vielä pienemmissä erissä, niin uutuutena sä voit maksaa korottamalla erämaksulla alkaen 29 € kuussa tämän perusteet-kurssin. Eli tähän lisätään vaan tämmöinen 5 € avausmaksu ja korko on 0%. Kyllä, eli ei tule mitään muita lisämaksuja. Jos olisi esimerkiksi tämä 29 € kuussa, niin kaikkina muina kuukausina se on tuo 29 €, paitsi siinä ensimmäisessä laskussa lisätään tuo 5 € avausmaksu. Ja tämä on ihan superihana, että pystytään tarjoamaan tämä, koska tätä on meiltä niin paljon kysytty, että saisi maksaa tämmöisissä pienissä erissä. Ja toivotaan, että tämän kautta nämä opit mahdollistuu vielä useammalle. Ja kuten sanoin, niin tämä perusteet-kurssi on tämän meidän suositun PPP-koulutuksen alkuosa. Ja nyt ihan ensimmäistä kertaa tarjotaan tätä perusteet-kurssia tosiaan näin syksyllä. Ja myöskin nyt sulla on mahdollista, jos sä lähdet tähän perusteet-kurssille mukaan, niin helposti voit halutessasi jatkaa tähän meidän PPP-koulutukseen aiemmista toteutuksista viime vuodelta. Kun kesällä pidettiin tällainen vastaava, niin sieltä suurin osa jatkoi opintoihin vielä eteenpäin ja oli tosi tyytyväisiä myöskin päätökseen. Mutta tässä nyt vielä haluan nostaa sen, että me hyvitetään tosiaan tämä 690 € sulle, jos sä päätät sitten jatkaa opintoja laajempaan PPP-koulutukseen joko syyskuun tai marraskuun koulutukseen. Eli ensimmäistä kertaa myöskin tällainen mahdollisuus tarjolla, että jos jompaan kumpaan haluat jatkaa, niin me hyvitetään se kokonaan tämä kurssin hinta. Tai jos myöhemmin vuoden sisään jatkat, niin sitten hyvitetään 80%. Eli todellakin myöskin heille, jotka on ehkä jo pohtinut tätä PPP-koulutusta, niin tämä on tosi hyvä keino päästä vauhtiin ja testaamaan ja kokeilemaan ja katsomaan, että haluaako sitten mahdollisesti jatkaa. Mutta toimii ehdottomasti myös tosi hyvin ihan omana kokonaisuutena ja hyvänä johdantona positiivisen psykologian maailmaan. Ja täällä tuli kysymys, mitä mä en mitenkään löydä, mutta mielestäni se meni näin, että jos käydään perusteet, niin saako sitten hyväksyluetuksi jonkun osuuden tästä PPP-koulutuksesta, niin ehdottomasti kyllä, eli ne tehtävät, mitä siellä on tehnyt sitten tänä aikana, niin niitä ei tarvitse tehdä uudestaan, vaan sitten se osuus on suoritettu. Kyllä, juuri näin. Eli tämä on tämä alkuosa sitten tästä laajemmasta koulutuksesta, ja ne materiaalit siellä on sitten jo ehtinyt käydä läpi.
Hyvä. Hei, kysykää vaan vielä, jos tulee jotain kysyttävää. Me avattiinkin tuossa jo tämä erämaksu, eli se on tosiaan täysin koroton ja voi maksaa sitten sillä tavalla vaikka useamman vuoden ajan. Ja siihen tulee vain kerran tämä 5 € avausmaksu. Ja ehkä täällä vielä tämmöisenä muistutuksena, että jos tämä nyt kiinnostaa sinua ja sä haluat lähteä, mitä lämpimästi suosittelemme ja niin meidän opiskelijammekin, niin sun kannattaa varata tämä paikka pian, koska meillä on rajoitettu määrä näitä paikkoja. Ja sitten kun olet varannut sen sun paikkasi, niin sä saat tarkemmat ohjeet mailiin sitten tämän rahoituksen hakemiseksi. Se on kyllä helppoa ja nopeaa, mutta siitä tulee sitten tarkat ohjeet. Kyllä. Ja miksi sun kannattaisi ilmoittautua nyt mukaan, niin nyt me järjestetään tosiaan ensimmäistä kertaa syksyllä mahdollisuus opiskella näitä positiivisen psykologian perusteita tämän meidän suositun PVP-koulutuksen johdannon kautta. Ja kuten mainitsin, niin jos sä päätät vielä sit jatkaa opintoja tämän syksyn aikana, eli joko syyskuussa tai syyskuun ryhmässä tai marraskuun ryhmässä, niin sä saat hyvitettyä tämän koko kurssin hinnan tai sitten myöhemmin vuoden sisään niin 80% hinnasta. Ja laitetaanpa tämä linkki vielä, saako sieltä esimerkiksi Juha, joka on siellä meidän apurina, niin tähän chattiin vielä tämän linkin, eli joella.com kautta positiivisen psykologian perusteet, niin sieltä sä pääset ilmoittautumaan mukaan. Ja toivottavasti nähdään mahdollisimman moni teistä positiivisen psykologian opintojen parissa. No tässä vielä Harri Kankare, myöskin meidän PPP-koulutuksesta valmistunut. Hän on työyhteisön ja johdon valmentaja Mehiläisellä. Muun muassa hän on hyvinkin aktiivinen mies ja vie oppeja hienosti eteenpäin omassa työssään ja tekemisessään. Ja hän on todennut, että molemmilla kouluttajilla on vahva tieteellinen ajattelu ja osaaminen. Molemmille on myös kertynyt aiemman työelämän kautta monenlaista pääomaa, jota he hyödyntävät opettaessaan. Näistä opinnoista tulee hyvälle tuulelle ja silti ne ovat samalla kovaa tutkimusdataa. Eri aiheista aiheista käsitellään aina hyödyt, mutta myös haitat. Näin opetus pysyy tasapainossa. Eli juurikin myös sitä kritiikkiä ja sitä eri näkökulmista katsomista mukana. Balanssi. Kyllä. Ja hyvä Juha laittoi siellä linkkejä nytten sekä perusteista että Positive Psychology Practitioner-koulutuksesta, joten sieltä chatista voi sitten klikkailla ne auki. Ja tässä vielä viimeisenä ihanan Laura Bratsin kommentti. Hän on taas asiakaskohtaamisvalmentaja DNA:lla, myöskin sieltä PPP-koulutuksesta valmistunut. Ja hän on todennut, että positiivinen psykologia antoi enemmän kuin osasin odottaakaan. Teoriaa ja työkaluja omaan elämään ja kukoistukseen sekä paljon oppia töihin vietäväksi. Mahtavinta oli 18 vuoden valmentajauran jälkeen ymmärtää, että voin yhä oppia ja oivaltaa uusia asioita, joista on suuri hyöty valmennettaville. Ihana kuulla, siellä on opit mennyt hyvin käytäntöön ihan sinne omaan työyhteisöönkin. Ja se on kyllä just näin kuin Laura sanoi, että aina voi oppia uutta. Elämä on yksi semmoinen oppipolku koko elämä. Juurikin näin. Ja hei, kiitos teille, että olette sinnitelleet siellä tänne loppuun asti. Nyt ollaan varmaan menty pikkasen yli sen ajan, mitä alun perin ilmoitettiin, mutta se on tosi ihana, että olette noin aktiivisia ja saatte jakaa teidän kokemuksia ja ajatuksia, ja mielellään käytämme myös siihen aikaa. Se on erittäin merkityksellistä kaikille meille varmasti. Ehdottomasti. Ja ihana, kun jaatte, että pääsee aina itsekin tälleen kouluttajana oppimaan ja oivaltamaan uutta myös yhdessä. Jos nyt tulee jotain kysymyksiä mieleen, niin me voidaan tässä vielä hetki vastailla. Täällä on ainakin tullut, että kuinka opiskelu sairauslomalla olevan suhteen onnistuu, jos tarvitsee huomattavasti enemmän aikaa opiskelun suorittamiseen. Hei, meihin kannattaa ehdottomasti olla yhteyttä, tai mekin voidaan ottaa yhteyttä, jos lähettää yhteystiedot, niin aina voidaan sitten keskustella, että millaisia mahdollisuuksia on, jos on tällaisia
erityistilanteita, niin ehdottomasti. Kyllä, ja hei, sanon heti, että meidän nettisivuilta löytyy meidän puhelinnumerot, saa myös ehdottomasti soittaa suoraan, me tosi mielellään keskustellaan myös puhelimitse lisää, mutta että tähän ainakin sanon vielä sen, että meillä esimerkiksi, no toki riippuen mistä kurssista tai koulutuksesta olet enemmän kiinnostunut, mutta että löytyy sitten myös mahdollisuutta vaikka ottaa vähän lisäaikaa tai muuta, mutta niistä voidaan kertoa sitten tarkemmin vaikka puhelimitse. Ja tässä PPP-koulutuksessa, jos sitä mietit, niin tämän 8 kuukauden päätteeksi meillä on aina vielä sellainen yksi lisäkuukausi kaikille aikaa, että saa rauhassa vielä kerrata oppeja ja käydä läpi. Ja tämän perusteet voi muuten olla oiva mahdollisuus myös siihen, että lähtee tekemään sitä ja sitten vaikka lähteekin marraskuun koulutukseen ja saa sitten siitä myös tämmöisen se on muuten erittäin lisäajan. Toi on muuten erittäin hyvä oivallus, eli jos näin tekee, niin siinä saa jopa vähän ekstra aikaa. Mut hei, tähän loppuun mä oikeastaan haluaisin vaan muistuttaa vielä tästä tosi yksinkertaisesta kysymyksestä tähän, kun palataan vielä tähän itsemyötätuntoon. Ja toivottavasti sieltä on kaikki jo ehkä miettinyt sen yhden asian, minkä vie käytäntöön. Mutta tämä kysymys pysähtyy kysymään itseltään, mitä tarvitsen juuri nyt. Ja kuuntelee sen vastauksen ja sitten mahdollisuuksien mukaan vielä toimii sen mukaisesti. Niin se on ainakin niin yksinkertaisuudessaan ollut omalla kohdalla tosi vaikuttava työkalu ja asia. Ja niin, vielä yksi kysymys. Tuli vielä yksi kysymys, johon vastataan. Ja tosiaan lähettäkää kysymyksiä sitten vaan myöhemminkin, jos niitä tulee mieleen. Mutta täällä kysytään, että onko perusteet kurssia tulossa uudelleen myöhemmin? Ihan vielä ei aika tuohon riitä, mutta myöhemmin toivottavasti. No, tämä on kyllä tarkoitus. Toki nyt kun tehdään tätä ekaa kertaa tälleen syksyllä, niin kerätään sitten palautteita ja kokemuksia ja kaikkea, mutta tarkoituksena on kyllä jatkossakin tarjota tätä. Ja tämä järjestetään just sen takia, että sitä kysyntää ja toivetta on ollut ja se on koettu hyväksi, joten eiköhän näin ole. Kyllä. Hei, mutta me kiitämme tosi tosi paljon siitä, että olet viettänyt meidän kanssa tämän ajan. Toivotaan, että sait tästä paljon itsellesi jonnekin jonkun yhden asian tai ajatuksen vietäväksi sinne omaan elämään ja arkeen. Ja kuten sanottu, meihin saa olla yhteyksissä. Tuolla Juha oli laittanut myös sähköpostiosoitetta ja nettisivuilta löytyy myös yhteydenottolomake ja tosiaan nämä meidän numerot. Mutta me toivomme koko Joylan tiimi, että nähdään teitä myös jatkossa. Toivottavasti meidän koulutuksessa tai kurssissa ja sitten näiden webinaarienkin parissa. Eli näitä on tosiaan, niin kuin tuossa annettiin noita muutamia päivämääriä, niin tulossa lisää. Kyllä. Ja ihanaa iltaa sinne jokaiselle. Kiitos, kun olit mukana. Nähdään taas positiivisen psykologian parissa. Kiitos. Moi moi. Moikka.